Tervetuloa Suomen sijoittajakansa jälleen kerran uuden sijoituskästijakson pariin ja tuttuun tapaan täällä meidän ihanassa Siltasaari Kympin Pool Podcast-studiossa meikäläinen eli Kevin Van Dessen. Tervetuloa munkin puolesta. Tässä vieressä höpisee Teemu Liila. Ja pöydän, sijoituskästi studiopöydän toisella puolella ei sijoitusinfluensseri, vaan sijoituskirjailija ja blokkaaja Esa Juntunen. Tervetuloa sijoituskästiin. Yes, kiitos. Paljon kiva olla täällä. Tervetuloa Esa lämpimästi munkin puolesta. Lähdetään lämpökysymyksiin liikenteeseen, jonka jälkeen sitten päiväaihe, ajatusharhat ja tällaiset, mitä ne on englanniksi, bias, niin kuin käyttäytymismallit, vinoumat, jotka me puhuttiin tässä ennen niin kuin jakso nauhoitteluiden aloittamista, että ehkä jopa sen jälkeen, kun ymmärtää perussijoittamisen konseptin, niin olisiko jopa niin kuin tärkein asia, jos miettii nämä vinoumat, että välttää ne suurimmat virheet ja pystyy menemään vähintään siihen keskiarvotuottoon, niin nämä on ehkä se tärkein asia kuitenkin loppupeleissä ymmärtää. Eikä saa tarpeeksi palstotilaa missään nimessä. Täälläkin sijoituskästissä pitäisi enemmän puhua niin kuin vinoumista. Joo, just näin. Että sijoittaminen tuntuu olevan keskimäärin aika numeropainotteista, mutta kyllähän siinä niin kuin on ihan hirveästi tunteita mukana. Ja just kyllä. Noita ajatusvinoumia. Joo, mutta muutama lämmittelykysymys. Niin sijoitusgurut, tämä on sulle niin kuin tärkeä aihe ainakin tietyllä tapaa ja siinä on pieni paradoksi sen ympärillä, niin selitä vähän, että mikä paradoksi tässä oikein on? Joo, ehkä se paradoksi tulee eniten just niin kuin median kautta ja just ehkä niin kuin valtamedian kautta, että mediahan tykkää nostaa guruja esiin ja just sillä guru-sanalla ja tuossa kirjassakin kirjoitan just siitä, että niin kuin monesti guruja nostetaan esiin vaan sen takia, että koska median pitää myydä juttuja ja sitten tietysti aina se top of the cream käytännössä niin kuin myy, eli kaikki äärimmäisyydet myy. Ja sitten just sen takia sijoitusgurut saattaa antaa tietynlaisia vinkkejä, jotka sitten jotkut peesaa niitä, vaikka Warren Buffettia saatetaan peesata, no Buffett on ihan aito guru, mutta just se, että ei se reaaliajassa twiittaa, että mitä hän on ostanut tai myynyt tai tee mitään. Ja sitten taas toisaalta siinä on se, että monesti gurut saattaa olla semmoisia, että ne povaa vaikka sitä pörssiromahdusta vuodesta toiseen, vuosikymmenestä toiseen, ja sitten se saattaa aiheuttaa sen, että no, niin kuin pysähtynytkin kello on kerran päivässä oikeassa, niin se on sama juttu tossa, että sitten kun sä 10 vuotta povaat vaikka sitä, että okei, nyt se romahdus tulee tai että korot nousee, niin no vaikka esimerkiksi nyt se on tapahtunut, niin sitten olisi aina vähän sanoin. Niin. Mutta sitten sä oot menettänyt 10 vuoden tuotot siinä. Niin ja yleensä nämä gurut on enemmän, ne on vaan tunnettuja henkilöitä, joissa ei ole sitten taas mitään tekemissään kai, että heitä välttämättä kannattaisi kuunnella. He vaan on niin kuin somessa seurattuja ja he jakaa omia ajatuksia niin kuin sijoittamisesta. Joo, just näin. Ja sen takia teilläkin on vähän ristiriitainen olla aina just sen kanssa, koska eihän niin kuin omat tuotot ei ole koko 15 vuoden sijoitusuran aikana todellakaan voittanut indeksiä, jolloin just mä en voi missään kohtaa mennä sanoa, että okei, minä olen guru ja minua kannattaa aina kuunnella, vaikka ne ajatukset olisivat olla hyviä, niin mä en silti pysty aina itse toteuttamaan niitä. Ja toi, että pysähtynyt kello on kerran päivä oikeassa, niin se on hyvä pointti ja mun mielestä semmoinen hyvä esimerkki on tämmöiset perma-bearit, jotka ennustaa vuosi toisensa jälkeen, että osakemarkkinat romahtaa. Kai ne nyt jossain kohtana oikeassa, siinä on silleen, että minä hän sanoin. Mutta toi, että Warren Buffett on niinku oikea guru, mutta sitten paljon niinku nostetaan esille guru, jotka ei ole guruja. Jotka on sanonut, että niinku Teemu ja minä ollaan guru joillekin nuorille ja se on mun mielestä niinku ihan naurettavaa. Ja hyvä esimerkki siitä, että guru-sana ei tarkoita yhtään mitään. Sä oot Pokemon-fani. Tämä on tullut mun tutkimuksen perusteella niinku selväksi. Ja mäkin olen Pokemon-fani itse asiassa. Se oli ihan huikea. Niin. Lapsuuden lempipeli. Kyllä, ja moni ei tiedä, mutta mäkin olen Pokemon-fani. Se oli niinku, no lapsen se oli totta kai niinku lempiohjelma, mutta Nintendolla Pokemon Pearlia on tullut pelattua niin paljon joskus. Siis yläasteella mä aloitin sen pelaamisen uudestaan. Emerald, Diamond. Joo, kyllä. Ja säkin ilmeisesti olet ollut kova pelaamaan, mutta sä olet siis Pokemon-mestari. Joo. Ja siis niin kuin virallisesti Pokemon-mestari, niin ennen kuin mä kysyn näitä jatkokysymyksiä, niin kerran, miksi sä voit sanoa, että sä olet virallisesti Pokemon-mestari? Joo, tosiaan. 6 kertaa voittanut Suomen mestaruuden Pokemon-korttipeleissä. Tai Pokemon-korttia pelatessa. Tosi monihan on keräillyt Pokemon-kortteja varmaan, että niin kuin monella on se kokemus, mutta just se, että sitten tosi usein kun mainitsee sen, että ai niillä voi pelatakin. Ai, olisinpa mäkin tiennyt, että niillä voi pelata. Se on tosi usein se reaktio. Ja just sitä kautta sitten on tullut kierrettyä paljon maailmanmestaruuskisoissa ympäri maailman. Ja no 10 vuotta sitten mä lopetin sen jo, että sinänsä se kuuluu sinne just nuoruusvuosille ja noille, mutta tietysti kyllä se edelleen on edelleen paljon elämässä. Ja sitten sama juttu niin Pokemon-fani kuin myös Nintendo-fani, että kulkee käsi kädessä itsellä. No miten nyt niin kuin sä sitten pärjäsit tuolla
maailmankentillä, että onko siellä paljon kovempia pelaajia kuin niin kuin tämä on edes taitopeli, että onko se silleen, että sulle jaetaan kortit, sun pitää oikeasti hyödyntää jotain strategioita vai mulla on ollut aina toi käsitys, että joo, niillä voi pelata jotenkin, mutta ei ole tavallaan kukaan ei tiedä, miten niillä pelataan, musta tuntuu. Joo, ja mulla itselläkin siis silloin, kun Pokemon tuli Suomeen 1999, että puhutaan niin eri vuosituhannesta, niin Broidi opetti, Broidi on 3 vuotta vanhempi ja sitä oli taas kaveri opettanut pelaa, että se valu vähän silleen mulle, kun mä olin 8-vuotias. Ja sitten silloin alkoi pelaa ja sitten me eka tässä kisat, mihin me osallistuttiin Broidin kanssa, oli sitten vuosi 2004 ja sitten mä satuin voittamaan. Ja sitten mä olin silleen, että okei, joo, ja sitten siitä voitti matkan Yhdysvaltoihin MM-kisoihin. Ja sitten oikeastaan siitä se sitten alkoi se meidän matka, että niin kun, se oli niin kun, siis se oli vähän semmoinen, niin kun nykyään e-sports on niin kun ihan normipäivää, niin se oli ehkä semmoinen, että silloin, siihen aikaan pelattiin ehkä WoW 3, taisi olla niin kuin ainut, ja CS, ne oli niin kuin semmoiset pinnan alla olevat e-sportsit, mutta kun eihän e-sports-termiä edes ollut silloin, niin korttipeleissä oli vähän sama siihen aikaan, että niin kuin, ei kukaan oikein tiennyt, että aina näin lasten peleillä pystyy tehdä rahaa, niillä pystyy oikeasti voittamaan asioita ja tekee asioita, ja sitten oikeastaan se eteni siitä pitkälle, ja en mä koskaan maailmanmestaruut voittanut, mä oon 8-9 MM-kisoissa olisi pelannut. Paras sijoitus on 5. Et se on ihan hyvin, mutta ei koskaan se niin kuin viimeinen. Ja kyllä se on, siis on niin kuin kaikki korttipelit, siis usein voi verrata pokeriin siinä, että niin kuin peli on samanlainen, että lasketaan todennäköisyyksiä, tehdään niitä samoja asioita. Ja monesti minulta on kysytty, no, miksi et pelannut pokeriin, no, koska mä tykkäsin Pokemonista. Hyvä perustelu. Jep. Ja sitten siinä on se toinen puoli, mitä niin kuin pokerissa ei ole, että itse mä rakastan kauheasti kaikkea pelisuunnittelua ja sellaista. Niin kun siinä pitää rakentaa se oma pakka, eli sä saat päättää, millä korteilla sä pelaat. Ja se on, niin kuin se, on se homma, niin kuin, mistä mä tikkasin kaikesta eniten, että siinä on se luovuusaspekti ihan erilainen kuin tosi monessa muussa pelissä. Se kuulostaa ihan hävyttömän mielenkiintoista. En tiedä, miksi mä, onko se jotenkin niin kuin aivan lapsen. Ne voi. Voi niin kuin ihan, mä menen katsoa jotain YouTube-videoita niin kuin näistä Pokemonista varmaan tämän jälkeen. Siis varmaan löytyy. Joo, ja siis sehän on, niin kuin, nykyään se on suositumpi kuin koskaan. Et niin kuin, okay. Se on kasvanut ja kasvanut koko ajan. Onko Pokemon Go enää juttu? En mä tiedä, onko se juttu, mutta kyllähän niin kuin, musta nuoret pelaa sitä joo, vielä. Joo, kyllä musta tuntuu, että nuoret ja ainakin niin kuin itse, missä kävelee niin kuin iltakävelyyn, tuntuu, että niin kuin just keski-ikäiset pelaa niitä. Okay. Se on jäänyt sillä, että saattanut joltain lapsilta jäädä pois, mutta niin kuin, kyllä musta tuntuu, että se edelleen on aika suosittu. Joo. Tähän liittyen nyt oli nämä kaksi juttua, mitkä minua erityisen paljon kiinnosti. Onko olemassa Pokemon-ammattilaisia? Joo, on. Eli nykyään sä pystyt pelaamaan tosiaan niin VGC-tä, eli sitten ihan videopeli. Eli just vaikka niin kuin nykyään nythän tuli uusin tämä, miksi mä en koskaan muista, mikä se oli. ei ollut, Sword and Shield oli vanhimmat. Mikä tämä uusi nyt oli? Me voidaan googlaa se. Iikka googlaa, mikä on uusin Pokemon-peli, samalla kuin jatkossa. Miksi mä en muista, kun mä vaikka niin itse pelasin sen läpi? No, kertoo paljon. Joo, mutta tosiaan niin videopelejä kuin korttipelejä pystyy nykyään pelaamaan. Siis sehän toimii ihan samalla tavalla kuin e-sports, että sulla on tiimi, ja sitten se tiimi maksaa sulle palkkaa, ja niin ne palkkiotkin, mitä turnausvoitosta on noussut nykyään, ne ei ole mitään satoja tuhansia euroja niin kun, tai miljoonia niin jossain lolissa ja näissä. Mutta niin puhutaan 10 000 euroista, että sitä pystyy pelaamaan sitten sillä ammatikseen. Kiinnostavaa. Mm. Ja sitten toinen oli, että sulla on varmaan aika paljon kortteja ja sä et ole sinänsä keräilijä, mutta mikä on sun kallein kortti? Mä oon ymmärtänyt, että sä tykkää arvottaa niitä, ne on epälikvidejä, omaisuus eri ja Pokemon-kortit, mutta jos sä lähdet nyt spekuloimaan, että mikä on suurin määrä rahaa, mitä yhdessä kortissa voisit saada, niin paljon se olisi? Eikö se ole aika likvidimarkkina jopa? Joo, ja siis itse asiassa yksi kaveri, itse asiassa mitä mä sanon tuossa oli just se, että niin kuin Suomessahan löytyy 2 maailmanmestaria. Pokemon-korteissa. Ja ne on molemmat Hyvinkäältä, niin kuin minäkin alun perin. Eli meitä oli, niin kuin aina running gag oli meillä vuosina 2007-2008, että niin kuin maailmanmestareita siinä korttipelissä oli tasan 3 paikasta. Jenkeistä, Japanista ja Hyvinkäältä. Se oli niin kuin, että se oli semmoinen selkeä keskittymä niin kuin meillä Hyvinkään. Niin onko minä nyt enemmän huolissani vielä Hyvinkäästä kuin tähän aika, mennessä niin. Vai jep. Todennäköisesti joo, mutta sori, jatkaa ihmeessä. Joo, ei, mutta se oli just semmoinen, että niin kuin, se oli ihan selkeästi semmoinen keskittymä, mutta mikä se kysymys oli? Kallein kortti. Joo, kallein kortti, niin se liittyy just noihin MM-kisoihin, eli MM-kisoissa just osallistujat saa aina niin kuin osallistumiskortteja, ja sitten jos sä pärjäät hyvin, niin sitten sä saat aina, että okei, top 3-2 kortti, top 16 kortti, top 4 kortti, top finalistikortti ja sitten tietysti voittajakortti. Niin varmaan se menee just siihen, että kun mä olin 5, niin se top 8 kortissa just siltä vuodelta, niin se on varmaan se arvokkaan. Ja varmaan nykyään ne menee, korona-aikaan olisi mennyt vielä korkeammalla, mutta koska silloin tuli selkeä niin kuin kupla, niin siinä olisi, mutta varmaan nykyään se on se
5-7 tonnia yksi kortti. Okei. Okay. Joo. Mä muistan, mä joskus googlasin mun kaikki parhaat kortit. Niistäkin, joista ei olisi ehkä saanut jonkun satasen tai jotain, mutta en mä ikinä jaksanut lähteä myymään. Joo, käykää googlaa teidän Pokemon-kortit, kattokaa, että sieltä saa rahaa irti, ja sitten laittakaa ne osakkeisiin. Jostain voi oikein saada joku tonni, siis se on ihan käsittämättömän mielenkiintoista. On, on joo, koska ne on kuitenkin harvinaisia vanhoisilla. Ja nyt tosiaan itse asiassa molemmat maailmanmestarit Suomessa niin on myynyt sen mestaruuskorttia. Mm-hmm. Ja toinen sai 20 tonnia ja toinen sai 50 tonnia. Että niissä niin kuin on sillain oikeasti euroja noissa. No joo, tosi on harkitsee myymistä, mutta on se hienoa, että sulla olisi se mestaruuskorttia. On, on, ja kyllä siinä toinen niistä sanoi, että tuli vähän tyhjä olo sen jälkeen, kun myy. Ja kyllä mä ymmärrän sen. Että kyllähän niin kuin just itselle ne on niin kuin just, niissä on muistoja ja niin kuin se kaikki tunnearvo. Että ei se, niin kuin ne eurot siinä, niin ei ne paina, vaan se on se kyllä muisto siinä. Kyllä. No niin, mä en haluaisi jotenkin mennä vikaan lämpökyssäriin, tai niin hirveän mielenkiintoinen aihe, täytyy puhua jakson jälkeen, mutta pitää edetä. Mikä on sun kaikista huonoin sijoitus ikinä? Voi se olla kai Pokemon-korttikin. Niin. Mutta. No, Pokemon-kortti on ollut aika hyviä sijoituksia, joo, mutta absoluuttisesti euroissa niin varmaan Santander Bank, ja tämä oli siinä 2015-16. Ja se tuli tosiaan siitä, että no, puhutaan varmasti noista harhoista ja niistä tässä kohta, mutta lähinnä siinä, että mä itse olin silloin osinkosijoittaja ja tosi puhdas osinkosijoittaja, eli obsessoiva niiden kasvavien osinkojen perään. Oli opiskeluaikoina, niin sitten tietysti jokainen osinkoeuro oli oikeasti merkittävämmälle taloudelle. Mm. Ja sitten Santander Max oli selvinnyt just eurokriisistä, eli sitten europankkikriisistä, ja sitten todettiin, että he eivät leikannut osinkoa. Sitten mä sanoin, okei, no tämähän on hyvin hoidettu pankki, niin kuin tyyli joku Nordea. No, se on espanjalainen pankki, niin tietysti riskit oli vähän korkeampia, mä en niitä osannut arvioida oikein. Niin sitten yhtenä päivänä samana päivänä ne leikkasivat osinkoaan, mä muistan, oliko se puoleen vai niin kuin kolmasosaan, ja sitten sen päälle vielä teki niin kuin annin, jossa ne taisi niin kuin myydä 10 miljoonaa osaketta lisää markkinoilla. Okay. Ja sitten siinähän kohtaa niin kuin käytännössä luottamusfirmaa katosi samalla kuin sitten myös arvosta katosi 20-25%. Ja siitä huolimatta mä sitten holdasin niitä vielä hetken ja siinä tuli varmaan turskaa se 5-6-7 tonnia, joka tietysti jo opiskelijana ja niillä mun varallisuus oli about ehkä 70 tonnia silloin, niin se oli ihan valtava, valtava tappio. 10% koko salkussa. No niin, sitten me aletaan hyppää kohti, mikä se oli se, ajatusharhoja, cognitive bias, mutta tähän väliin lyhyt kaupallinen tiedote Aarnilta, ja meillä on täällä Kevinin kanssa tuttua tapaa kellot kädessä. Mä en muista, onko sulla Atlas Eben kädessä. Atlas Ebenhän se on. Mulla on Sirius pähkinäpuu, mutta mä en itse asiassa nähnyt, että onko sulla kello kädessä vai ei, mutta joka tapauksessa. Sä oot se kaivettu hirveä niin kuin rapina ja kauheasti kesti. Mutta Esa, kiitoksena, että oot tullut sijoituskästiin vieraaksi, niin siinä sulle Aarnin Sirius Tammi kerro. Ota ihan uudestaan tämä nyt. Sirius Tammi kello, eli pääset samaan kerhoon kuin mä, koska mulla oli tämä Sirius pähkinäpuu. Joo, itse asiassa mulla ei ollut kelloa, eikä mä en taida edes omista rannekelloa, eli tämä tuli oikeasti tarpeeseen. Tämä meni hyvin tarpeeseen. Kiitos Aarni, ja muistakaa shoppailla koodilla sijoitus15 joka kerta, kun käytte Aarnilla, koska sit saatte 15% alennusta. Eihän kukaan koko hintaa halua maksaa. Just näin. Nyt niiden harhojen pariin. Ja ensimmäisenä me otettiin tähän ankkuroituminen. Tämä on aika yleinenkin, mutta mitä Esa tämä oikein tarkoittaa? Joo. Ja tosiaan ehkä voisi niinku alustaa vielä ennen sitä justiinsa, että mistä noi niinku kognitiiviset vinoumat kautta ajatusharhat just syntyy. Että niinku puhutaan, Daniel Kahnemanin Thinking Fast and Slow on oikeastaan se niinku raamattu tällä alalla justiinsa niinku, jotenkin niinku käyttäytymistaloustieteen parissa. Ja just se perustuu siihen, että meillä ihmisillä on se tapa ajatella nopeasti ja hitaasti, kuten kirjan nimessäkin kuulee. Mm. Ja se just johtuu siitä, että koska me kaikki tehdään arjessa niin paljon päätöksiä koko ajan, että mehän niinku käytännössä tehdään päätöksiä ihan siitä, että haetaanko me vettä, käydäänkö me vessassa, kaikki nämä on päätöksiä, niin meillä on se osa aivoa, joka käytännössä tekee ne päätökset nopeasti, että meidän ei tarvitse jokaista punnita samalla tavalla kuin me punnitaan vaikka asunnon ostoa. Mm. Jos me jokainen päätös päivässä punnita samalla tavalla kuin asunnon osto, niin eihän me pystyttäisi toimia käytännössä. Eli just, että nämä johtuu ja nämä kaikki niin kuin syntyy just siitä, että meillä ihmisillä on se luonnollinen tapa ajatella nopeasti ja sitten myös se hitaasti, mutta se hitaus aina vaatii sitä, että meidän täytyy pysähtyä näissä päätöksissä. Mm. Ja
Joo, niin ankkuroitumisesta. Niin tosiaan ankkuroituminen on varmasti kaikille ihan arjesta tuttu, että ei tarvitse sijoittaa tai mitään. Että tätähän näkee ihan siinä, että vaikka kaupan alennusmyynnit. Eli me ankkuroidutaan aina siihen summaan tai numeroon tai ihan mihin tahansa, mikä me nähdään ensimmäisenä. Eli voidaan nähdä vaikka, että no ihan perus vaikka huonekalukaupassa on, että 1000 euron sänky. Ja sitten siellähän on klassisesti kaikki aina alennuksessa koko ajan. niin sitten siellä on se, että joku punaisella viiva yli ja sitten, että no niin, nyt vain 499. Ja sitten se tuntuu ihan superhalvalta, kun 50% alennus. Ja sitten sä näet, että okei, tonni 499. No tämä on ihan hirveän halpa ja sitten tulee tarve, että okei, no niin nyt mä haluan nostaa tämän. Ja tämähän, senhän takia nämä kaupat, kaikki kaupat tekee alennusmyyntejä ja niin kuin kaikkea niin kuin sesonki juttuja, koska se toimii. Eli se vaan toimii, että me saatetaan jopa kuluttamisessa tehdä sillä tavalla, että kun me nähdään paljon asioita alennuksessa, niin loppupeleissä me ostetaankin kalliimmalla kuin me oltaisiin ostettu sillä normihinnalla. Mm. Että se, niin kuin, se huijaa meitä niin kuin ihan tosi paljon vähän. No, Maskulla on ollut aina poistomyynti, kun mä oon muuttanut jonnekin tai mun tuttu on muuttanut. Se on ollut tosi jännä. Joo, just näin. Niin. Ja kyllä siitä on kai ollut ihan jotain mun mielestä melkein oikeusjuttuja. Joo, munkin mielestä, että ne ei saa olla vaan niin kuin 365 päivää vuodessa alennuksessa. Että se ei tarkoita mitään siinä kohtaa. Jep, niin just, että se voi johtaa harhaan. Mutta sitten sijoittamisessa, jos puhutaan puhtaasti niin kuin osakkeista, niin sitten se perustuu just siihen, että no vaikka niin kuin, nyt on mun mielestä tosi hyvä aika niin kuin katsoa, miten ankkuroituminen toimii, koska me usein tykkätään katsoa just niin kuin menneitä pörssikursseja. Mm. Ja sitten niin kuin, tosi moni osake on laskenut nyt tosi paljon viime kuukausina. Ja sitten voidaan katsoa, että okei, no se oli siellä huipulla vaikka 30 euroa ja nyt se on 8 €. Niin sehän tuntuu intuitiivisesti halvalta. Mm. Ilman, että me tehdään mitään sijoitusanalyysiä, koska me ollaan laskenut 75% tai jotain tällaista. Jep. Niin siinä kohtaa sitten jää niin kuin kiinni siihen. Ja sen takia se on tosi tärkeää tiedostaa, että tämä tapahtuu ihan kaikilla elämäosa-alueilla ja ihan kaikille meistä. Ja sitten just se, että me ei oikeastaan voida edes välttää sitä. Kyllä, just tämä. Se tapahtuu kyllä niin usein. Siis ihan vaan se, että mulla on jotain osaketta salkussa, mä oon ostanut se jollain hintaan 50, jotain harvia mennyt tankkaamaan, ja sitten se laskee sinne 15, niin tulee heti sellainen fiilis, että nyt tän on pakko olla halpa. No itse asiassa mä tein näin. Toisaalta se sijoitus, minkä mä tein, oli aika hyvä. Se on siitä noussut nyt joku 100%, mutta silleen, että siinä voisi käydä huonosti, koska se, jos liiketoiminta olisi oikeasti huonontunut sen verran, niin se olisi voinut edelleen laskea. Sekin olisi voinut mennä vaikka konkurssiin. Toi. Onneksi tässä tapauksessa mä olin niin hyvä sijoittaja, että no ei, anteeksi. Toi on älyttömän vaikeaa, että mullekin on tosi monta kertaa käynyt silleen, että lähtenyt vaikka analysoimaan tai yhtiöt tietyssä hintatasossa ja sitten niin kuin todennut, että okei, nyt sen käy parva vaikka näin paljon yläpuolella. Sitten kun se lähtee nousemaan, niin tulee semmoinen, että no en mä nyt enää halua ostaa sitä, että olipa perseestä tai jotain tämmöistä. Että se on tosi jotenkin voimakas psykologinen tämmöinen ilmiö. En mä tiedä, onko se jotain vinkkejä, että miten siitä pääsee niin kuin silleen pois. Voiko sitä jotenkin niin kuin silleen vähentää sitä vaikutusta? Joo, tätähän on tutkittu tietysti paljon, koska se vaikuttaa kaikkiin. Sitten on yritetty niin kuin tietysti, että okei, miten vaikka just salkuhoitajilla tai niin kuin ihan alan ammattilaisilla sitä pystyttäisiin välttämään. Niin. Ja yksi mielenkiintoinen oli siis esim. Kiinteistövälittäjillä tehty tutkimus. Eli Yhdysvaltoissa tehtiin kiinteistövälittäjillä tutkimus, että heille annettiin niin kuin tiedot asunnosta, millä pystyy hinnoitella sen. Ja sitten toiselle osalle kiinteistövälittäjä annettiin, missä oli sitten, että okei, tässä on referenssihinta tälle kohteelle. Toisessa ei ollut sitä hintaa ja toisessa oli se hinta. Sitten sama tehtiin opiskelijoille, jotka ei tiedä kiinteistövälittämisestä tai asunnon arvottamisesta yhtään mitään. Ja että sama juttu, että toiselle porukalle annettiin koe, että okei, tässä on nämä tiedot, mutta sä et tiedä sitä hintaa, ja toiselle annettiin, tässä on nämä tiedot plus se hinta. Niin molemmissa ryhmissä se annettu hinta vaikutti siihen, että miten he olisi itse arvioinut sen. Ainut ero oli se, että kiinteistövälittäjät sanoivat, että se ei vaikuttanut. Eli he ei itse nähnyt sitä, mutta niin, just näin. Ei välttämättä valehdellut, vaan just se, että kun sitä ei tiedosta sitä harhaa, niin sitten on sillain, että mutta siitä huolimatta se niinku vetäytyy se arvio silti kohti sitä niinku referenssipointtia. Ja sitten taas salkuhoitajilla ja ammattisijoittajilta on tutkittu kans, ja se vähenee, kun tämän tietää, että niinku miten ankkuroituminen toimii, mutta se ei katoa täysin. Elikkä niin kun käytännössä salkunhoitajatkin ja ihan kaikki niin kun ihan ammatikseen sijoittamista tekevät on niin kun käytännössä aina niin kun sinänsä alttiita tällä, mutta sitä pystyy vähentämään huomattavasti sillä, että on vain tietoinen siitä, että okei, pysähtyy. Että se on just se, että ei anna mennä sillä nopealla, että hei, nyt se on halpa, vaan just sillä, että okei, se näyttää halvalta. Mä nyt tiedän, että tämä johtuu tästä ja sitten yrittää tehdä sen oikean tutkimuksen sitten sen jälkeen. Itse asiassa joo, mulla on tästä yksi esimerkki, minkä mä nyt muistan. Siis Suomessakin niin kuin Inderesillä, missä on siis
loistavia analyytikoita, niin musta tuntuu, että kävi jossain vaiheessa se niin kuin muillakin analyytikoilla, että silloin kun koronan jälkeen tuli tämä sijoitusbuumi, kaikki nousi nollakorko maailmassa ylös, niin analyytikot, ne vähän koitti ennakoida, että ne nosti niitä tavoitehintoja aina ennen kuin se kurssi nousi. Tämähän tietty, sitten kun kurssit nousi pitkään, niin se tarkoitti aina, että he oli käytännössä oikeassa. Sitten kun tuli se lakipiste ja kurssit romahti, ne oli niin kuin niin loukussa siellä väärällä puolella niiden suositusten kanssa, ja sitten se muuttui, että ne ankkuroitu siihen kurssiin ja ne suositukset vaan lähti niin kuin perästä valumaan. Oikeastihan, jos tavallaan saisit ennustanut sen kurssin, niin sitten yhtäkkiä joku 60 euron Harvian tavoitehinta olisi pitänyt suoraan veivaa jonnekin 20 euroa, mutta tätä nyt analyytikot ei oikein voi tehdä, paitsi Jenkeissä. Oli yksi esimerkkiyhtiö, tällainen kuin Fubo TV, johon mä joskus kompastuin. Ostin sitä jollain 60 eurolla, siis tällainen ihan ökylappu, ei mitään järkeä. Niin mä muistan, että siellä oli just tällainen bullero-analyytikko, joka oli vaan seurannut sitä hintaa. Mutta sitten siellä oli joku toinen analyytikko, siis siellä oli 60 euron tavoitehinta näillä muilla analyytikoilla, niin yksi analyytikko veti ihan pokkan 7 euron tavoitehinnalla. Silleen, että sen osakkeen piti tulla joku... Miten mä nyt lasken toi? Joku siis 90% alas. Ja mä olin itsekin ankkuroitunut siihen Fubo TVn hintaan. Mä olin silleen, että tää on aivan käsittämätön, että miten voi olla, jollain voi olla 7 euros tavoitehinta, kun se kurssi on 60. Se on ihan hullu. No arvaatteko, menikö se kurssi 7 euroa? No ei vaan, se meni 2 euroa sinne niin kuin siitäkin. Että sekin oli, niin kuin, se oli niin kuin överi bullero sekin analyytikko lopulta. Että se sitten lopulta romahti joku yli 95% se koko osake. Että se oli niin kuin ihan tavallaan, että kaikki oli ankkuroitunut siihen hintaan, paitsi se yksi analyytikko. Sekin oli liian optimistinen lopulta. Joo, ja niin talousennustajissa, niin kuin ollaan nähty nyt korkoennusteissa ja just niin kuin analyytikkoennusteissa, niin siinähän on myös se, että siinä tulee se ryhmäpaine. Eli just se, että pystytkö sä, kukaan ei niin kuin, rahastonhoitajistahan sanotaan just se, että kukaan ei anna sulle potkua, jos sä sijoitat Appleen, koska kaikki muutkin sijoittaa Appleen ja kaikilla rahastoilla on Appleen, niin tässä on sama ilmiö, että se on oikeastaan helpompi olla siinä ryhmässä mukana, vaikka olisi se selkeästi eri näkemys, koska sitten, jos sä oot eri mieltä ja sä ootkin väärässä, niin sehän paljon isompi otsikko ja paljon merkittävämpi juttu kuin se, että sä oot vaan väärässä kaikkien muiden kanssa samaan aikaan. Just näin. Tuohon ankkuroimisen välttämiseen mä nyt vähän koeponnistan Esa niin tämän mun tämmöisen teorian nyt sun kautta, että jos sä haluat välttää ankkuroitumista tiettyihin hintatasoihin, niin eikö silloin kannattaisi kaikin keinoin välttää, että sä et näe sitä osakekohtaista hintaa tai sen yhtiön markkina-arvoa, sitten sä lähtisit analysoimaan sitä ikään kuin tyhjiössä, päätyisit loppujen lopuksi johonkin tämmöiseen tavoitehintaan ja sitten sen jälkeen vertaisit sen nykyistä kurssia siihen tavoitehintaan, ja sitten sä et vähän niin kuin olisi pystynyt ankkuroimatta mihinkään. Voisiko tämmöinen toimia? Joo, just näin. Siis tämähän olisi ehdottomasti se täydellinen maailma, mitä se pitäisi toimia. Mutta just se, että kun me ei oikein voida välttyä osakekursseja, että se on just, siis se on samalla tavalla hauskaa, että kaikki me tehtäisiin paljon parempia päätöksiä, jos me ei nähtäisi osakekursseja. Just se, että me oikeasti meidät pakotettaisiin tekemään se analyysi, eikä me voitaisiin ostaa sokkona vaan sen niin kuin jonkun eurokohtaisen arvon mukaan. Mutta just se, että jos onnistuu välttää se ja tekee se analyysi oikeasti ennen sitä, niin ehdottomasti sitten toi kyllä toimii. Jos palataan siihen aikaan, että vaan lehdistä näki pörssikurssissa, niin, se olisi huomattavasti helpompaa. Mutta nyt kun meidät netistettiin sen tiedon ja sitten meidät sijoittajasivuille, hei jes, mä näen kohta sen PDF:n siitä vuosikertomuksesta ja mä en ole ajautunut Inderesin sivuille, mutta ei kun siitä tulee se koko isolla sivun täyttävä päivän kurssi vaan slaidaa siihen, niin kun sit sä oot silleen, että ei saakeli, ei tääkään nyt ihan onnistunut. Joo, ja kyllä mä tykkäsin, kun mä olin just 2 viikkoa sitten Turun kauppakorkeassa luennoimassa tuosta kirjasta ja just näistä aiheista, niin sitten se oli niin kuin Turun kauppiksen niin kuin infonäytöllä on Helsingin pörssin kurssit. Ei. Ja mä olin vaan silleen, että tää on aika siistiä. Tää on just se, mistä mä tulin puhumaan, että älkää tehkö näin. Hauska. Mutta joo, siinä oli ankkuroituminen ja hypätään seuraavaan tämmöiseen kognitiiviseen biasiin tai ajatusharhaan, joka on selviytymisharha. Haluatko sä alkuun avata, että mitä ihmettä oikein tarkoittaa? Joo, eli selviytymisharhassa just ideana on se, että niin kun käytännössä vain niin kun tietyt kirjaimellisesti selviytyjät nousee esiin, käytetään esimerkkeinä tai sitten just nousee, no sijoittamisessa usein vaikka lehtiotsikoihin tai sitten sinne somefiidiin, että tämä minun sijoitukseni teki 500% ja mahtavaa ja sitten muu salkku onkin ihan kamalassa kunnossa, mutta nostetaan esiin vaan ne niin kun menestyneet ja oikeasti niin kun outlierit periaatteessa siitä koko porukasta. Mä oon itse asiassa kuullut tähän liittyen tarinan,
joka kertoo, mä en muista, se oli joku sota, tai nyt alkaa huonosti, kun mä en muista taustaa ollenkaan, mutta siinä oli pointti, että niin kuin lentokoneita tuli takaisin, ja sitten totta kai niin kuin niissä oli luodinreikiä niissä lentokoneissa, ja sitten pyrittiin niitä luodinreikien sijaintien perusteella miettimään, että mitä kohtia pitää vahvistaa, ja sitten kun kysytään, niin kun katsotaan niitä luodinreikiä siinä koneissa, kysytään, että no, että mitä kohtia pitää vahvistaa, niin ihmismieli aika helposti menee siihen, että no, niitä luodinreikiä on noissa kohdissa, vahvistetaan niitä, koska niihin ne luodit osuu. Mutta todellisuudessa ne koneet oli selvinnyt sinne, joka tarkoittaa, että se itse asiassa haitannut, että ne luodit osu sinne. Ja oikeasti ne luodit osu kaikkialle siinä koneessa. Ja ne kohdat, missä niissä selvinneissä koneissa ei ollut luodinreikiä, on ne, mitä pitää vahvistaa, koska ne oli ne kohdat, mihin niistä ei-selvinneistä oli osunut ne luodit. Ja sen takia ne ei ollut selvinnyt. Ja tämä on niinku yksi hauska tarina mun mielestä niinku selviytymisharrasta. Toi on just se, että toi oli mun mielestä sitten, kun toi huomattiin, niin se oli se, mistä sitten alettiin tutkia, että okei, tästä se on, että toi oli oikeastaan just se kaiken alku. Että just se ensimmäinen, mistä saatiin kiinni. Sitten Benjamin Grahamin tässä legendaarisessa Intelligent Investor, niin siinä aika alussa mun mielestä tulee jo aika hyvä kiteytys siitä, että tietyillä strategioilla on tehty niin kuin ylituottoa jopa 80 vuotta, ja tämä niin kuin pohjustetaan tälleen, mutta sitten hän avaa siinä niin kuin sitä tavallaan selviytymistarinaa tai sitä ilmiöä, että se on jälkikäteen, ollaan lähdetty etsimään tapoja, että millä kikkailuilla on saatu ylituottoa ja sitten perusteltu, että näillä tavoilla on, niin kuin saat markkinalta ylituottoa, mutta se todellisuus on se, että sitten siellä on miljoona, no okei, varmaan miljardeja, ellei enemmän niin kuin kikkailuja, erilaisia niin kuin filtteröintejä, minkä läpi sä voit tuota markkinaa katsoa. Ja se on ihan satunnaista, että joillain sä oot tehnyt alituottoa, joillain markkinatuottoa, joillain ylituottoa. Ja sitten periaatteessa ne on kaikki tosi satunnaisia. Ja jos ne tuodaan niin kuin esiin, että tehkää näin, niin eihän ne todellakaan siis tarkoita, että ne tästä päivästä eteenpäin toimii. Ne vaan niin kuin sattumia siellä, joo, mitkä on sattunut toimimaan, koska aina jollain on tehty ylituottoa pakosti. Ja se on niin kuin se tavallaan, että ei oikeasti ole mitään sellaista ratkaisua ylituotolle, vaan se vaan pystytään katsoa historiaan tosi helposti. Joo, ja just ton takia kansi olla tosi varovainen aina, kun tulee uusia, vaikka nyt tekoälyn myötä tulee uusia tekoälyrahastoja, jotka käyttävät jotain 10 vuotta backtestattua strategiaa, joka olisi voittanut 3%. Tästähän on ihan niin kuin reaalimaailman esimerkkejä meillä viime aikoina ollut tietyillä rahastotoimijoilla. Just, että on tullut jotain rahastoja, joka on sanottu, että okei, tämä on toimiva strategia, hyvä strategia, ja sitten se hajoakin ihan täysin, kun ei maailma mene aina niin kuin samalla tavalla. Että. Just näin. Miten selviytymisharha koskee niin kuin sijoittajia konkreettisemmin? Tuo lentokoneesimerkki on niin kuin mun omassa helppo ymmärtää, mutta miten se toimii niin kuin vaikka, kun mä haluan nostaa osakkeita? Joo, se ehkä eniten se näkyy just siinä, että koska me kaikki kumminkin ei voida välttyä siltä tietovirralta. Että sehän ei sillain, jos me oikeasti vaan oltaisiin jossain niin kuin eristyksissä ympäri maailmalta, että niin kuin tehdään vaan analyysiä jonkun tilinpäätöksen perusteella, niin sitten se ei oikeastaan koske sua. Mutta se koskee just siihen tietovirtaan, että se lataan TikTokia ja sitten siellä joku suosittelee vaikka jotain kryptoa, koska se on noussut 5000% näin lyhyessä ajassa. Ja sitten sä oot sillä lailla, että no vitsi, hei, koska tämähän on tosi hyvä, ja sitten katsot niitä kaikkia muita, että no okei, eihän tämä olekaan näin. Mutta sitten samaan aikaan se näkyy tosi paljon siitä, että usein just niin kun esiin nostetaan vaan just ne, jotka on noussut tosi paljon. Et silloin korona-aika oli kuuteen, niin kun tosi hyvä esimerkki siitä, että sehän lähti ihan käsistä. Ja niin kuin siinä mun kirjassakin mä kritisoin siitä, että niin kun Helsingin Sanomat kirjoitti kuuteesta ekan kerran tyyliin niin kun olisiko ollut kuukausi ennen ihan huippuja. Mm. Ja niin kuin sitä ennen niillä ei ollut yhtään artikkeliä. Mä tutkin Hesarin niin kuin tosta ihan artikkelin historiasta, että siellä ei ollut yhtään artikkeliä koko firmasta, ja sitten yhtäkkiä nostetaan esiin. Sama juttu Kempowerissa nyt. Kempowerhan niin kuin nostettiin, tai niin kuin on nostettu esille just sen jälkeen, kun se kurssinousu on jo tapahtunut. Mm. Eli niin kuin on periaatteessa, niin kuin, ja niin kuin arvostustasot on lähtenyt tosi korkealle. Et niin kuin selviytymisharhassa niin kuin nostetaan tosi usein esille just niitä jo menestyneitä sijoituksia sen sijaan, että oikeasti keskittyisi siihen, että no missä ne tulevat sijoitukset sitten on. Et kyllähän niin kuin jo menestyneet sijoitukset usein saattaa menestyä myös siitä eteenpäin, mutta se että ympärillä näyttää, että koko ajan joku sijoitus menestyy. No, joo, kyllähän koko ajan joku sijoitus menestyy, mutta suuri osa ei menesty. Tämä on äärimmäisen hyvä pointti, ja tämän takia niin kuin kansan suosiossa olevat osakkeet on lähtökohtaisesti typerä idea. Joo, ja siis kyllähän niin kuin joitain voi olla ihan hyviä. Esimerkiksi Nordeahan on ollut, niin kuin jo ihmiset on pettyneitä siihen, että Nordean tulos tai niin kuin osake laskee vähän, vaikka tulos on erinomainen. Mutta esimerkiksi Nordeahan on sanotaan ollut viimeisen 6 vuoden aikana tosi hyvä sijoitus. Ja se on tällä hetkellä, taitaa olla omistetuin osake Suomessa.
Että se on niin kuin, sinänsähän se on ihan ilosta, että niin. Mutta joo, siis on tietysti tiettyjä muita kansanosakkeita, jotka saattaa aiheuttaa sen, että niin kuin, niin. Vaan, että ne on tunnettuja. Se on varmaan se tavallaan niin kuin media ja uutisten sellainen haippifiilis on siinä se, että silloin kun se on semmoisessa suosiossa, mikä nostattaa sitä, että siellä on paljon sijoittajia, mutta myös se volyymi per sijoittaja on iso ja tätä myöten on ollut se ostopaine kova, niin silloin ne on niin kuin yleensä aika, ellei niin kuin yliarvostettuja, niin ainakin ne on vähintään siinä oikeassa niin kuin hinnassa siinä vaiheessa. Joo, ja kun just toi selviytymisharha aiheuttaa just sen takia sitä FOMOa, että sitten tulee tehtyä tosi tyhmiä ostoksia just sen takia, koska on sillain, että no okei, tässä on tämä huippuosake ja tässä on tämä huippuosake, eikä edes niin kuin halua mennä katsoa niitä, jotka nyt ei ole ollut niitä huippuosakkeita. Kyllä, just näin. Joo, sitten kolmantena me voitaisiin nostaa esiin tällainen kuin vahvistusharha. Joo. Se on varmaan ehkä mun lemppari. Okei, no niin huikeeta. Joo, ja se vahvitushaara tulee just siitä, että taas jälleen sijoittamisessa kuin ihan kaikessa muussa elämässä me imetään itsemme tietoa, joka tukee sitä maailmankäsitystä, mitä me käytännössä itse koetaan. Eli just tämän takia niin kuin kaikki kuplaantuminen sosiaalisissa medioissa, kaikki tämä tapahtuu, että on niin kuin, että niin kuin nykyään niin kuin yhteiskunnassakin näkee sen, että niin kuin me tuntuu, että me jaotaan koko ajan enemmän vaikka oikeisto-vasemmisto-akselille. Ja sitten siihen keskelle ei tunnu enää tippuvan ketään, koska niin kuin mennään niin vahvasti niihin suuntiin. Niin kuin sosiaalinen media on vahvistanut tätä ihan hirveästi niin arjessa kuin sitten omassa niin kuin ihan sijoittamisessa. Että sä pystyt käytännössä menemään semmoiseen kuplaan, missä ei ole mitään muuta kuin sitä täysin samaa mielipidettä sun kanssa. Ja se on tosi vaarallista niin kuin ihan niin kuin arkielämässä, koska sitten sinulta puuttuu niin kuin käytännössä kaikki niin kuin harmaa sävyt sun elämästä. Mutta sitten taas sijoittamisessa se aiheuttaa sen, että sä niin kuin otat vastaan kaikki semmoiset ns. Niin kuin bull-argumentit, että okei, miksi tämä on hyvä sijoitus. Ja sitten taas kun tulee niitä argumentteja, että no, miksi tämä on yliarvostettu tai miksi tämä ei ole hyvä sijoitus, niin sä oot vaan silleen, no toi on väärässä, ei se ymmärrä mitään, se on kateellinen. Sitten se, niin kuin se tulee nopeasti semmoinen defenssi päällä. Se on paha, koska tuntuu, että niin kuin modernin yhteiskunnan niin kuin koko struktuuri ohjaa meitä tämmöiseen vahvistusharhaan, että no, sosiaalinen media loistava esimerkki, algoritmien tehtävän pitää sut sillä alustalla. Sitä enemmän saat asioita, mitkä resonoi sun kanssa, niin sitä kauemmin sä oot sillä alustalla. Nykyään myös perinteinen media on enemmän niin kuin nojautunut klikkeihin sun muihin asioihin, niin sitten tämmöinen polarisoiva otsikointi on tosi niin kuin voimakkaasti esillä. Ja sitten kun ihmisellä on tämmöinen niin kuin kognitiivinen dissonanssi, mä muistan Jartsa Sarasvo heitti aikoinaan vuosi sitten meidän vierailulla tämän termiä, mä olin sille, mitä tämä äijä oikein selittää, mutta pointtina se, että niin kuin tuntuu tosi epämukavalta kuulla asioita, jotka on vastakkain niin kuin sun omien näkemysten ja maailmanuskomusten kanssa, ja se on kognitiivista dissonanssia. Eli myös ihmisen luonto tavallaan niin kuin pyrkii siihen suuntaan, mihin niin kuin tämä moderni yhteiskunta työntää. Eli siihen, että sä menet semmoisen informaatiokuplaan. Ja voin kuvitella, että tämä on tosi vaarallista sijoittajalle. Sulla varmaan on jotain käytännön esimerkkejä jotain, miten tämä on vaarallista sijoittajalle. Joo, joo, ja siis just se, että sehän näkee arjessa käytännössä kaikkialla, jos seuraa yhtään sijoituskeskustelua. Otetaan vaikka just toi Inderes on mun mielestä hyvä esimerkki siitä, että niinku itse käyttää Inderesin foorumia jonkun verran, koska se on ihan, siellä on oikeasti ihan mielenkiintoisia juttuja ja niinku hyviä asioita nostaa esiin tosi paljon. Ja niinku siitä saa itsekin ajatuksia. Mutta sitten jos vaikka niinku, no, kaikki nämä kulttiosakkeet, Teslahan on ihan superhyvä esimerkki, koska se niin kuin, ihmiset ei tunnu niin kuin asennoituvan siihen osakkeeseen edes niin kuin osakkeeseen tai yritykseen, vaan se on ihan kuin se olisi joku uskonto. Jep. se aiheuttaa semmoista, että niin kuin toi vahvistusharha tosi usein luo sitä, että niin kuin ihmisille tulee semmoisia niin vahvoja tunteita ja uskomuksia jotain kohtaan, että sitten just sit se menee niin kuin henkilökohtaiseksi hyökkäykseksi. Ja just näitä kulttiosakkeita, niitähän niin kuin nousee vähän väliä. Niin kuin, tai sitten niin kuin kryptothan on toinen hyvä esimerkki, että niin kuin siellä, mä muistan joskus silloin ekan Bitcoin-kuplan aikaa, niin mä kirjoitin mun blogiin, että mä olin vaan silleen, että okei, no tää on kupla ja niin kuin tuntuu yli, että niin kuin, tässä ei ole mitään järkeä. Ja sitten mä olin okei, no tää on tämmöinen ihan neutraali teksti, missä mä vaan perustelen tää. Ja sitten sieltä tulee semmoinen hirveä mob hyökkäys sille, että niin kuin, olet väärässä ja ihan perseestä ja jne. Ja sitten mä vaan silleen, okei, en olettanut tätä, mutta toki silloin se oli 7 vuotta sitten, eikä niin kuin nähnyt sitä maailmaa samalla tavalla. Niin. Mutta niin kuin sijoittamisessa just se, että ei, sijoittajalla mun mielestä ei ole varaa siihen, että just että se tuntuu pahalta,
sitten kun tulee niitä faktoja, jotka on omaa niin kuin sijoituskeissiä vastaan, niin sitten sehän tuntuu vielä pahemmalta, kun sä tajut, että okei, näissä on pointti. Mutta sitten siinä niin kuin sijoittajan pitäisi niin kuin käytännössä vaan niellä se egonsa. Et, niin kuin, sijoittamisessa ei ole sinänsä egolle mun mielestä varaa, vaan just se, että sen takia mä tykkään sijoittamisesta niin paljon, koska se vaatii koko ajan kyseenalaistamaan omia ajatuksia. Ja se on oikeastaan ainut tapa kehittyä niin ihmisenä kuin sijoittajana. Jep, tälleen niin kuin yrittäjänä, niin me itse asiassa aika paljon niin kuin sijoituskästissä puhutaan vahvistusharhasta, mutta meillä on käytetty termiä vahvistusharha, vaan me ollaan puhuttu siitä, että rakastuu omiin niin kuin ideoihin ja ajatuksiinsa. Mä tuun Teemulle jollakin videoidealla ja sitten Teemu on silleen, että ei, et kevi, että toi on ihan paska idea, niin Teemu yleensä sanoo näin ilkeästi, Teemu sanoo, että tehdään se eri tavalla. Ja sitten mä oon silleen, että sit toivottavasti mutta sitten siinä tulee just se kognitiivinen dissonanssi, että et joku asia niin kuin sotii sitä mun omaa ajatusta vasten, niin se on hirveän epämiellyttävää. Ja sitten loppujen lopuksi tavallaan mennään pois siitä alkuperäisestä ideasta, joka on se, että keksitään yhdessä se paras ratkaisu siihen, että puolustetaan niin kuin omaa ideaa ja sille ei enää väliä, mikä se idea on. Sä haluat vaan vähän niin kuin voittaa tämmöisen niin kuin voimapelin tai taistelun ja me ollaan tosi paljon niin kuin mietitty sitä, että sitä pitää niin kuin jotenkin välttää ja yksi tapa, mitä me ollaan niin kuin pyritty siihen, että me pyritään aina tiedostamaan, että meillä on niin kuin yhteinen tavoite, joka vaan kasvattaa sijoituskästiin, mutta sama toimii niin kuin sijoittamisessakin, että sulla on niin kuin tietynlainen tavoite vaikka tehdä ylituottoa. Niin eihän sillä ole mitään väliä, että onko se oikeassa vai väärässä. Sillä on väliä, että se ylituottoa vai alituottoa. Ja tavallaan se ajatus pitäisi aina viedä siihen niin kuin ratkaisukeskeisyyteen siitä niin kuin voittamisesta. Tuossa varmaan se turhauttavia osuus on just se, että tuntuu, että silloin kun tehdään se suunnanmuutos, niin se aiempi käytetty työmäärä on mennyt hukkaan. Mutta jos sitä muutosta ei tehdä, niin se ei ole mennyt hukkaan. Jep. Ja sehän siinä on aika raskastakin. Just näin. Ja tähän väliin lyhyt epämainoskatko. Mikä on epämainoskatko? Se on niinku mainos. Se ei ole meidän mainos. Sanoit tiedotus. Niin. Tähän väliin lyhyt tiedotus, ei välttämättä mainoskatko. Okei, joo, mä en tiedä, mikä vittu toi oli. Mut siis, Miksi mä en saa sanoa, että se ei ole mainoskatko? Mutta se ei ole mainoskatko, kun me sanotaan, että me voitaisiin sanoa tuossa jaksossakin, että hei, by the way, käy äänestää meidät sijoitusvaikuttajaksi. Ja tämä on muuten kaupallinen yhteistyö meidän itsemme kanssa, sillä että ei se ole mainoskatko silloin, se on meidän oma sarja. Niin. Ja me sanotaan, että äänestäkää meitä. No niin. Ja tähän väliin pikainen tiedote meistä. Kyllä, me ollaan ehdolla vuoden sijoitusteko kilpailussa finalistien joukossa ja Nordnet järjestää tämmöisen huikean kilpailun ja meitä voi äänestää. Nyt on itse asiassa, kun tämä jakso on julkaistu 31.10., niin viimeinen päivä, kun meitä voi äänestää. Just näin, jos on dikkailu sijoituskästi kontentista, niin ihan loistava tapa tukea meitä on käydä äänestämässä. Joka ikinen ääni merkkaa meille sikana ja joka ikinen ääni on tarvittava, koska kilpailu on kova ja me tarvitaan just sun ääntä, jotta me voidaan voittaa tämä kilpailu. Ja tosiaan, kuten Teemu sanoi, viikapäivä äänestää on tänään. Linkki löytyy kuvauksesta. Ollaan tosi kiitollisia jokaisesta äänestä. Iso kiitos ja hypätään takaisin itse jakson pariin. Seuraavana on vähän outo nimi, heittoputki vinouma. Mä oon kuullut niinku tämmönen kuuman käden vinouma tai hot hands fallacy ja mä oon itse pelannut 16 vuotta koripalloa. No niin. Ja sieltähän se on mun mielestä ehkäpä tullut, jos puhutaan niinku, että on just kuuma näin käsi, niin haluatko vähän avata tätä konseptia? Joo. Eli tosiaan on just niin kuin koripallosta se on tullut ja koripalloilijallahan se ensimmäisenä huomattiin just se, että sitten kun on joku kuuma pelaaja, joka on heittänyt vaikka 5-3 kerralla sisään, niin sitten sitä palloa pyritään ajaa sille henkilölle just sen takia, että no todennäköisyydet on, että se kuuma putki pysyy yllä, eli sitten se saa lisää niitä kolmosia sisään, vaikka siihen ei ole minkäännäköistä statistiikista tai tilastollista niin kuin faktaa, että niin kuin näin tapahtuisi, jolloin just sijoittamisessa ja sitten muualla se näkyy just sillä tavalla, että koetaan, että okei, kun tämä osake on noussut paljon, niin sehän nousee jatkossakin. Hmm. Tai vastavuoroisesti, jos se on laskenut, niin sitten se laskee jatkuvasti. Eli se niin kun tosi paljon katot sitä, että okei, mitä, niin kun, jos jotain on tapahtunut juuri viime aikoina, niin sitten se niin kun jatkuu käytännössä se putki. Ja tästähän niin kun mielenkiintoisimmat tutkimukset liittyy just kolikoheittoon. Et kolikoheitto on kumminkin aina 50-50. Hmm. Mutta jos mä heitän 5 kertaa kruunan putkeen, niin sitten se on sillä lailla, että no okei, sitä voi ajatella, ihmiset usein ajattelee sen kahdella tavalla. Eli joko ajattelee, että okei, no se on 5 kertaa putkeen, niin sitten tämä vaan jatkuu ja jatkuu. Tai sitten löytyy se toinen, joka on niinku käytännössä, puhutaan niinku uhkapelaajan harhasta, eli siitä, että jos jotain on sitten tapahtunut paljon putkeen, niin sitten sä oletat, että sen todennäköisyys vähenee. Eli käytännössä tuosta löytyy niinku ajatusharhat molempiin suuntiin, joo, vaikka
edelleen tilastollisesti se on 50-50, kun se on jokainen koliko heitto aina uusi koliko heitto. Se ei ole todennäköisempää tai epätodennäköisempää sen perusteella, mitä aikaisemmin on tapahtunut. Tämä on, mulla alkaa jo niin kuin, mulla on joku intohimo tähän, mulla alkaa syke nousee, että toi on niin kuin, toi, me sanottiin ennen jaksoa Esalle, että tämä biashan pitää täysin paikkansa ja toi, niin kuin, toi kolikoheittokin on niin kuin mielenkiintoinen juttu, mulla on siihenkin yksi juttu, mutta toi niin kuin urheilu tuossa alussa, mä olin silleen, että sä varmaan tiedät, mikä täältä on tulossa, mähän siis niin kuin esimerkki, toi on yleensä vedetään just siihen koripalloon, mutta sitten tuollaisessa niin kuin tavallaan urheilussa mä itse mietin, että tollainen hot hand on oikeasti, että se tavallaan itseluottamus nostaa todellisuudessa niitä todennäköisyyksiä ja se tavallaan ei ole enää siellä vinouma, vaan se on fakta, että välttämättä edellisen vuoden niin kuin pisteennätyksen saajaa ei kannatakaan laittaa kentälle, jos siellä on kuuma käsi, koska kuuma käsi voi olla tosi itseluottamusta täynnä oleva pelaaja. Mutta toi kolikoheitto, niin siis mä ajattelin nyt, että voisi tehdä sellaista niinku tutkimusta, että menee jokaiselle friendille silleen, että hei, että heitetään kolikko ja katsotaan, kumpi saa niinku veikattua pidemmän striikin niinku alusta lähtien oikein ja kysytään, että mitä sä veikkaat. Sieltä varmaan tulee, että kruuna, klaava, klaava, kruuna, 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 klaava, kruuna, klaava, klaava. Silleen joku tämän tyyppinen patterni ja sitten itse heittää vaan niinku loputtomia kruunaa, katsoo ne reaktiot silleen, että ne katsoo silleen, että meinaat sä oikeasti tiiäks, vetää tuolla pelkkää kruunaa ja tavallaan tutkii sitä, että mikä se niin kuin ensireaktio on siihen, koska todellisuushan on se, että 20 kertaa kruuna putkeen on yhtä todennäköinen kuin se, että siellä on satunnaisia kruunia ja klaavia siellä. Sama kuin, niin kuin lotossakin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 on yhtä todennäköinen kuin mikään muu rivi, paitsi että jos sä heität sen rivin ykkösestä 7, niin sun pääpotti todennäköisesti on pienempi, koska kaikki muutkin heittää sen rivin. Mutta vähän sama idea, se olisi hauska niin kuin kokeilla. On, niin toi on just se on vähän semmoinen, niin kuin menee oikeasti niin kuin pää sekaisin siinä, jos sitä ei ole ajatellut aikaisemmin, koska se tuntuu tosi niin kuin väärältä, että eihän se näin ole, mutta sitten kun oikeasti niin kuin menee vaan niihin numeroihin, niin se vaan on. Et se on tosi vaikea sen takia ja se vaatii tosi paljon työtä just niin kuin, ja sen takia just sijoittamisessa myöskin tarvii työtä sen eteen, että niin kuin, ja just se, että sijoittamisessahan se näkyy vielä sillain, että just puhutaan näistä kuumista osakkeista sitten, niin oikeastihan niin kuin tilastollisesti mitä enemmän se on noussut, niin todennäköisyydethän nousee sitä vastoin tai niin kuin siihen, että se laskee, mitä korkeammaksi se nousee, koska eihän minkään valuaatio voi nousta ikuisesti. Eli just se, että niinku siinä ne todennäköisesti toimii just päinvastoin, kuin miten se intuitio sanoo, että niinku, ja just tässäkin puhutaan FOMOsta kumminkin, että niinku se vie se FOMO tiettyyn asti, kun niinku se kurssi lähtee, niin kuin Ken Power, vaikka nyt viime päivinä on ollut tosi mielenkiintoinen seurata, kun pari viikkoa lähti nousuun, ja sitten sen jälkeen tulee osavuosikatsaus, ja sitten osavuosikatsauksen samana päivänä se vetää sillä lailla 10% miinukselle, 5% miinukselle, 5% plussalle. Niin kuin ihmiset on sillä lailla, että niin se lähtee laskuun, se lähtee laskuun, sitten myydään, sit sillä lailla, nyt se lähtee nousuun, se lähtee nousuun, ja sitten niin mennään vaan sen momentumin mukana, vaikka edelleen tekisi vaan sen sijoitusanalyysin, niin ja pistäisi tavoitehinnan ja laittaa sillä ostokseen tai myyntiin. Kyllä. Just näin. Ja se, kuinka voimakas tämä niin kuin kuuman käden vinouma tai heittoputkivinouma on, niin se kertoo, tai siitä kertoo se, että niin kuin mäkin ajattelen silleen, että se on melkein niin kuin totta, että jos koripallossa joku heittää monta heittoa putkeen, niin mä niin kuin haluan uskoa siihen, että se on todennäköisempää, että seuraava menee just niin kuin Teemun perusteluiden takia. Siellähän se on totta oikeasti. Mut toisaalta sanoit, että sitten taas tilastot osoittaa, että se ei ole totta. Joo, siis tässähän on just se, että niin kuin, koska mä pelasin säbää 15 vuotta. Niin. Ja niin kuin, kyllä musta tuntui välillä, että niin kuin jossain matsissa tuntui, että aina kun koski palloon, niin se on maalissa sen jälkeen. Ja sitten oli silleen, että nyt on jes. Mutta sitten loppupeleissä siinä on just se, että se on näin. Eli joskus se on, että joskus sulla on se kuuma käsi ja näin. Mutta sitten joskus sulla on se kuuma käsi, ja sitten se stoppaakin. Mm-hmm. Ja mehän muistetaan ne asiat, mitkä taas vahvistaa sitä meidän, että okei, kyllähän se näin on. Ja sitten me ollaan silleen, no niin nyt silloin se kuuma putki ja nyt se onnistuu. Mutta sitten jos silloin kuuma putki ja sitten se epäonnistuu, ja sitten mä sanon, no joo, se nyt meni. Se on kyllä ihan mielenkiintoista. Jos siis tilastot oikeasti osoittaa tämän täysin vääräksi, niin paha sitä vastaan mennä. Mulla on itsellä se niin kuin, hyvin vahva mielikuva jääkiekkoa pelanneena, että mulla on siis suunnilleen, jos miettii niin kuin maalintekoa, niin että mulla on niin kuin enemmän tyyliä pelejä, missä mä teen vaikka 2 maalia kuin 1 maalia. Tavallaan se on, että
varmaan yleisin, jos se on ollut vaikka 0 maalia, mutta sitten kun tekee sen 1 maalin, niin sitten se todennäköisyys puoltaakin 2 maalia, koska aina se oma peli on tuntunut niin paljon paremmalta ja se fiilis siellä jäällä on ollut niin paljon parempi sen jälkeen, että on ollut todennäköisempää, että siinä pelissä jatkaa maaleja, mutta taas jos se peli päättyy niin, että on tehnyt 1 maalin, niin seuraavassa pelissä ensimmäinen maalin tekeminen on paljon vaikeampaa kuin toisen olisi ollut siellä edellisessä pelissä. Joo, senhän takia usein puhutaan just siitä, että on apina pois sellaista sen niin, jälkeen, kyllä. Niin kuin on tehnyt se ekan. Joo, ja siis sehän ne riippuu just siitä, että kuinka isoa niin kuin datasettia katsoo, että just se, että jos sä katsot sen koko kauden, niin sitten se tasoittuu. Mutta joo, kyllähän niin kuin yksittäisissä tilanteissa sehän voi olla ihan mahdollista, mutta sitten just, että kun sä katsot niitä, että mikä määritellään periaatteessa siihen kuumaksi kädeksi, niin sitten se korrelaatio käytännössä katsoo. Paketoiden tämä heittoputkikokonaisuus vielä, jos miettii nyt niin kuin sijoittajan näkökulmasta, niin miten tältä voi välttyä? Mitä, pitääkö tehdä jotain ajatusleikkejä vai miten tämä oikein toimii? Varmaan tärkeintä on vaan se FOMOn välttäminen. Eli just se, että ei anna mennä siihen, että nyt kun se uusi sijoittajien suosikkiosake on noussut loputtomasti, niin kyllä se tulee alas sieltä, niin kuin kaikki tuli alas koronan jälkeen, että se niin kuin pörssi menee syklisesti, eikä mikään mene loputtomasti ylös, eikä mene mikään loputtomasti alas. Ja sehän on semmoinen niin perustotuus, mutta se unohtuu siinä hetkessä aina, koska sitten tulee niin vahvat tunteet siihen, että nyt pitää toimia. Niin ei toimi, vaan ajattelee eka ja sitten voi toimia. Kyllä. Seuraava. Nyt me ollaan ehkä melkein puolessa välissä, mutta mielenkiintoinen lista, niin ei anneta se haittaa, vaikka vähän venyykin. Uponneiden kustannusten harha ja teesi hiipimä. Mikä ihme? Nyt on tosi hebrea, niin joo, ja nyt täytyy avata. Tämä oli hauska joo, toi teesi hiipimä etenkin, koska kumminkin niin kuin akateeminen rahoitustutkimus on käytännössä täysin englanninkielistä. Niin sillä ei ollut suomenkielistä sanaa, eli mä joudun suomentaa sehän tuota kirjaa varten, eli mä sain keksiä uuden suomenkielisen sanan, mikä oli ihan älyttömän siistiä. Menikö se jotenkin viralliseksi sanaksi? En mä ainakaan vielä submitannut sitä mihinkään. Sun niin, pitää ajaa se loppuun asti läpi. Joo, eli tosiaan tuossa niin enkuksahan noin niin sankkost fallasi ja sitten toi thesis creep, eli sinänsä se on niin suoraan. Ja tuossa no mehän vähän tuossa ankkuroitumisessa, vai missä olimme, sivuttiin vähän tuota niin uponneiden kustannusten harhaa, eli just sitä, että vahvistusarhassa, eli se, että kun on tehty se, että okei, ollaan tehty se työ, niin sitten kun se työ meneekin hukkaan. Ja sehän on just tämä uponneiden kustannusten harha, eli se kustannus saattaa olla aika, työ tai sitten ihan se raha, mitä me ollaan laitettu sijoituksiin. Ja no enitähän se näkyy sijoittajilla sitten asian suoraan sen, että sä oot sijoittanut johonkin, ottanut näkemyksen, tähän laitetaan 20% vaikka mun varallisuudesta tai sijoitussalkusta, sitten se lähtee laskuun ja sitten sä oot sillain, laitetaan lisää, kun mä oon laittanut jo. Ja sitten se jälleen menee koko ajan vaikeammaksi katsoa niitä faktoja ja sitä, niin kun, mitä tällä sijoituksella pitäisi oikeasti tehdä, kun sitä rahaa on laittanut niin paljon. Eli se muuttuu se päätöksenteko niin kun sitä vaikeammaksi, mitä enemmän siihen on kuluttanut aikaa, rahaa tai työtä. Toi on mielenkiintoinen. Tämähän toimii kahteen suuntaan niin kuin väärin. Koska tuossa tilanteessa sulla oli herkempi käsi laittaa lisää rahaa samaan kohteeseen. Jos miettii sitten taas yritysmaailman investointeja, sanotaan, että sun pitää ostaa uusi, me käytetään tosi paljon elektroniikkaa, me vlogataan kännyköillä, ja toi on kuluttajalle vielä läheisempi esimerkki. Mietitään, että sun pitää ostaa uusi iPhone, joka on sun mielestä hyvä investointi, sä tarvitset uuden puhelimen, sä tarvitset hyvän iPhonein, ja siihen menee tämän verran rahaa, ja sit sä ostat sen, kävelet kaupasta ulos, tiputat sen ja se menee rikki, niin teoriahan sanoo, että sun pitää mennä täsmälleen sama puhelin ostaa uudestaan kaupasta, koska se on yhtä tuottava ja yhtä kallis investointi edelleen. Eli jos se oli kannattava alkuperäisessä skenaariossa, niin nyt sä oot taas ilman puhelinta ja taas se uusi investointi, eli jokainen investointi, kun tarkastellaan erikseen, niin periaatteessa sulle muodostuu sellainen luuppi, että jos sä rikot joka ikinen kerta, kun sä poistut kaupasta sen puhelimen, niin jos sun kassa vaan kestää, niin sun pitäisi hakea uusi puhelin, jos se on siis mahdollista. Ja tämähän on päinvastainen itse asiassa sitten taas siihen, niin kuin tavallaan, koska tässä kohtaa yleensä ihminen ajattelee, että ei hitto, mä rikoin sen puhelimen, että joo, mulla on varaa uuteen, mutta mä en vaan halua ostaa, koska tuntuu, että se yksi puhelin maksaakin 2 puhelimen verran, vaikka todellisuudessa se tunne siitä edellisestä puhelimesta pitää unohtaa, koska nyt on uusi tilanne, jossa sä mietit vaan, että sä saat 1 puhelimen hintaa, tai ei ollenkaan puhelimen. Joo, just toi on hyvä esimerkki, että se voi toimia molempiin suuntiin just se, että, mutta joka tapauksessa aiheuttaa just tommosia ns. Epäloogisia toimintatapoja, just se, että me ollaan kulutettu johonkin oikeasti tosi paljon aikaa.
Ja sitten tuosta niin kuin, no aasinsillalla just siihen teesi hiipimään, että sehän niin kuin, se on sinänsä niin kuin tosi liitännäinen tuohon sen kanssa, että kun se uponneiden kustannusten harha aiheuttaa sen, että okei, me ollaan nyt sijoitettu tähän, me ei haluta myydä sitä salkumörniä sieltä pois, niin sitten me ruvetaan keksiä syitä, että meillä on joku syyt A, B, C, että miksi me ollaan sijoitettu tähän. Sitten sanotaan, että tulee jotain huonoja uutisia, että okei, no vaikka tehdas ei tuotakaan niin paljon kuin piti, sitten me ollaan silleen, no ei sillä ole mitään väliä, kun nämä B ja C pitää vielä paikkansa. Mm. Sitten tulee negatiivinen tulosvaroitus. Sitten me ollaan silleen, no nyt näistä mikään näistä alkuperäisistä TC:istä ei pidä paikkaansa, mutta hei, nythän tämä on halpa. Ja sitten tässä on niin kuin potentiaali tulevaisuudessa, niin tämähän on oikeasti tosi hyvä sijoitus. Eli me keksitään loputtomasti syitä siihen, että me ei jouduta tekemään sitä vaikeaa päätöstä ja toteaa, me oltiin väärässä, nyt pitää myydä pois. Että niin kuin se teesihiipimä on tosi vaarallinen sen takia, koska meille kaikille tapahtuu se, jos me ei estetä sitä. Eli me kyllä jokaiselle sijoituksellehan löytyy joku peruste. Eli niin kuin niitä syitähän sijoittaa löytyy miljoonia ihan jokaisen osakkeeseen. Mutta just se, että pitää olla rehellinen itselle, että onko tämä nyt ihan järkevä oikeasti, vai onko tämä vaan semmoinen, että mä haluan perustella itselleni tätä, että koska mä oon kuluttanut tähän rahaa, mä oon tehnyt päätöksiä, niin mä vaan haluan pitää kiinni tästä. Ja totahan kautta niin kuin älykkyys ja niin kuin fiksuus voi koitua sijoittajan turmioksi, koska sä oot sitten hyvä rationalisoimaan näitä asioita, että sitä fiksumpi sä oot, niin periaatteessa enemmän sulla on niin kuin kapasiteettiin rationalisoida sun omia virheitä ja sitä, että sä oot tunkenut rahaa, niin sä voit keksiä heti, että no, että miksi pitää tunkea lisää rahaa tai että teesi muuttuu, mutta sä voit helpommin keksiä niitä uusia teesejä. Joo, just näin. Tämä on ihan kiinnostavaa. Joo, ja se just saattaa toimia niin kuin just itseään vastaan sillä, että faktahan on, että sähän saatat olla oikeassa niin kuin jollain objektiivisella tasolla, mutta jos markkina on vaan tosi pitkään sunkaan eri mieltä, niin ei se auta, että sä oot oikeassa. Et niin markkina kyllä voi olla paljon pitempään eri mieltä sun kanssa ja väärässäkin, kuin mitä ehkä sijoittajan kantti kestää. Mm. Miten siitä omasta teesistä, onko sulta vinkkejä tai niinku itse, että miten siitä voi pitää kiinni, että sulla on vaikka niinku 50 vuoden niinku holding-periodi sille lappuselle ja sitten sulla on tietty teesi, niin että sä edes muistat sen oman teesin, sä sitten, että sä niinku pystyt pitämään siitä kiinni niinku niin pitkään, niin onko sulla jotain niinku vinkkejä tähän? Joo, itsellä ehkä niinku tehnyt sen, että niinku salkku on tosi keskittynyt. Että mulla on se 5-6 osaketta vaan, enkä mä koskaan nosta yli 10 osakkeen just sen takia, että mä pystyn aidosti seuraamaan niitä mun sijoituksia. Että jos mulla on sanotaan 25 osaket salkussa, eihän mä pysty seuraamaan niiden liiketoimintaa, koska en mä sijoita ammatikseni. Että mulla on ne ajat sitten työpäivän jälkeen, joskus jonain päivänä ei välttämättä yhtä aikaa katsoa sijoituksia. Niin enhän mä pysty seuraamaan sitä. Elikkä niin kun on myös rehellinen siitä omasta kapasiteetistaan, mitä kuluttaa aikaa ja mitä pystyy kuluttaa aikaa sijoittamiseen, että muistaa. Että mulla on tällä hetkellä Talen on mun salkussa. Ja sitä just miettinyt paljon, että onko siinä ne keissit. Ja mä oon laittanut ihan itselleni niin kuin suoraan, että 2025 nämä asiat pitää tapahtua. Tietyt asiat pitää tapahtua. Jos ne ei tapahdu, mä myyn ihan sama, niin kuin onko se niin kuin osake menossa oikeaan suuntaan vai väärään suuntaan. Vai just se, että niin kuin siinä on selkeät thresholdit kaikissa mun sijoituksissa, että mitä mä odotan niiltä. Jos ne ei toteudu, niin sitten mä vaan totean, että okei, tämä ei ole sitten worth it. Just näin. Tähän väliin lyhyt kaupallinen tiedote Nextdoorilta. Ja niin kuin ollaan huomattu, niin mielenkiintoista juttua tulee Esalta. Ihan huipputärkeätä asiaa. Ja kannattaa ottaa haltuun myös Esan kirja. Suomen tykätyin sijoitusäänikirja, joka Kevinillä on myös tässä kovakantisena. Mutta täysin sama sisältö löytyy myös äänikirjana kyllä Nextdoorista. Ja meillä on kuvauksessa linkki ilmaiseen kokeilujaksoon, joka on pitkä 45 päivän kokeilujakso kaikille uusille Nextdoorin käyttäjille. Kyllä, me valmistauduttiin tähän, kuten muihinkin jaksoihin, kuuntelemalla Esan kirja audiona, koska me ollaan kiireisiä miehiä ja se on usein kätevämpää siten. Ja voin itse suositella vahvasti sekä kirjaa että Nextdooria. 45 päivää ilmainen lounas, ota haltuun linkki kuvauksessa. Seuraavana 6. tämmöinen kiinnostava vinooma on kontrollin illuusio. Kuulostaa jotenkin hirveän mystiseltä ja jännittävältä, mutta mitä tämä tarkoittaa niin kuin sijoittajalle? Joo, eli toi tulee just siitä, että no, varmaan suuri osa meistä tykkää olla kontrollissa elämästään tai mistä tahansa. Et mehän halutaan uskoa, että me voidaan vaikuttaa meidän omilla teoilla asiaan. Mm. Ja näinhän sijoittajakin uskoo, eli esim. Ajoittaminenhan syntyy tästä. Et me todetaan, että okei, no pörssit laskee huomenna ja seuraava 2 viikkoa. Nyt on hyvä aika myydä ja sitten mä ostan halvemmalla. No useimmiten kun harvemmin, niin se menee oikeasti päin seiniä. Eli me uskotaan ja sijoittaja uskoo, että omilla teoilla pystyy vaikuttaa siihen niin kuin just sillä myynnillä, ostamisella
ja aktiivisesti sen tekemisellä pystyy vaikuttamaan siihen, että miten ne omat sijoitustuotot positiivisesti niin kuin syntyisi. Hmm. Ja tämähän, niin kuin, kuten ollaan huomattu, niin kuin listaan tuossa kirjassa tosi paljon niitä tutkimuksia, mitä on tehty niin kuin ammattitreidaajista ja just siitä niin kuin oikeasti aktiivisesta kaupankäynnistä. Ja siinä, missä niin kuin normiosakesijoittaja pystyy voittaa indeksin, ehkä sen niin kuin 15-20% pystyy voittaa indeksin, niin kuin keskimäärin, niin tradereissähän se laskee, mitä pidempi aikaväli, niin se laskee 50%, saattaa olla 1%. Että sieltä se niin kuin, mitä enemmän sä teet asioita, niin oikeasti sitä huonompi se lopputulos aina sijoittamisessa on. Ja se on niin kuin päinvastoin sitä, mitä me kuvitellaan, koska me kuvitellaan just se, että no mitä enemmän mä teen näitä minun mielestä hyviä päätöksiä, niin sitä paremminhan todennäköisesti ne tuotot syntyy. Mm. Kyllä. Kannattaako tuohon liittyen sit asettaa vaikka omaan salkkuun jotain niin kuin limittejä, kattoja vaikka niin kuin lappujen kiertoajalle tai kuinka monta toimeksiantoa sä vaikka annat itsellesi vuodessa tai jotain tämmöisiä niin kuin, vähän niin kuin perunatapoja niin kuin rajoittaa sitä, koska oma psykologia ei vaan niin kuin pääse muuten karkuun. Keskimäärin joo, että kyllä niin kuin sijoittamisessa mun mielestä pitää olla selkeä strategia sillain, että okei, niin kuin, tietysti oma talous huomioon ottaen sen, että okei, kuinka paljon pystyy sijoittamaan, mutta itse tekee sen, että niin kun mä pyrin sijoittamaan kerran kuukaudessa ja niin kun ostaa osakkeet kerran kuukaudessa ja sitten myynnit tapahtuu silloin just, jos ne teesit katoaa sieltä. Elikkä, tai sitten jos valuaatio lähtee ihan käsistä ja sitten mä totean, että okei, no teesit pitää, mutta nyt on vaan oikeasti niin kun minun näkemykseni mukaan, mutta se on edelleen vaikeampaa se myyminen. Mutta ehkä just ostojen osalta niin ajallinen hajauttaminen on tutkitusti, niin se on se ainut ilmainen lounas periaatteessa markkinoilla ja sitä ei kannata missään nimessä niin kun rupea leikkiä sen kanssa, koska se on myös varmin tapa missata ihan valtavia tuottoja. Ja kuluthan tuossa on kaiken ajan, että silloin kun tulee tällaista veivailua, niin vaikka saisit keskimäärin oikeassa, niin sä teet tappio just kuluja ja muiden takia. Jes. Sitten voisi hyppää jo seuraavaan, viimeaikaisuusharha, eli tätä me pohdittiin, että onko tämä vähän niin kuin risteävä ankkuroimisen kanssa vai ei. Joo. Mitä tämä oikein tarkoittaa tämä? Joo, ja sinänsähän tuo on niin kuin kans, niin kuin viimeaikaisuusharha liittyy siihen heittoputkivinomaan tavalla, eli just siihen, mitä asioita on tapahtunut viime aikoina. Ja siinä on ehkä myös se, että niin kuin, se on sinänsä aika jopa sama asia, että se sekoittaa niitä, että kun me todetaan, että joku asia on tapahtunut, niin sitten me todetaan, että okei, no tämä joko tapahtuu todennäköisemmin tai ei tapahdu todennäköisemmin. Eli sinänsä se on aika sama asia. Ja se, niin kuin, missä se nuanssiero menee, niin se menee ehkä just siinä, että just toi kuuman käden harha yleensä perustuu just siihen, että okei, kun asiat menee hyvin, niin sitten menee jatkossakin hyvin. Mutta sitten just viimeaikaisuusharha toimii aidosti molempiin suuntiin. Eli sitten just todetaan, että no nyt on hyvä taas esimerkki, kun pörssit on laskenut pitkään. Mm-hmm. Niin jos me meidän ihmisiltä kysyy, että no okei, tuossa on pörssi laskenut 2 kuukautta, niin mitä se tapahtuu huomenna? Niin sieltä löytyy aika selkeä bias, että ihmiset olettaa, että pörssi laskee myös huomenna. Joo. Just sen takia. Okay. Sentimentti vetää niin kuin kyllä kovaa viimeaikaisuusharhaa. Niin kuin, että jos kognitiivisista vinoutumista joku on sentimentillä vahvasti, niin se on tämä. Koska musta tuntuu, että aina kun ollaan laskettu, niin sentimentti odottaa lisää laskua, aina kun on noussut. Sentimentti odottaa lisää nousua, mikä on silleen niin kuin, tai tämähän itse asiassa just oliko se just heittoputkivinomassa, missä me puhuttiinkin tästä, että oletetaan, että se paluu keskiarvoon ei tuu. Niin tämä on niin kuin kyllä tällainen sentimentin paha oikeasti. On, joo, ja just se tulee just noista niin kuin just yleensä ryhmistä ja niin kuin just massapaineesta niin sanotusti, että se semmoinen, niin kuin, kyllä se sitten tulee semmoinen aito masennus, kun sijoitukset on laskenut 2 vuotta. Mm. Kyllä niin kuin, tulee semmoinen toivoton olo, että niin kuin, kyllä, ei tämä koskaan pääty. Kyllä, niin kuin silleen niin kuin sijoitusta kannalta. Joo, siis ehdottomasti ei niihin pitäisi olla, mutta just se, että se on tosi vaikeaa olla. Mm. Ja kyllä niin kuin itse muistaa, kun mä aloitin sijoittamisen finanssikriisin aikaa, että niin kuin finanssikriisi oli lauennut ja sitten oltiin, kun seurasi niitä pörssejä, niin kyllähän se oli tosi hurjaa aikaa, että se on ihan sama, mihin sä kosket, niin se on 10% alempana viikon päästä. Kyllä. Ja sit sä oot silleen, no nyt se on tosi halpa, sit sä ostat lisää ja taas 10% katoa. Niin kyllä se ilo katoaa siitä aika nopeasti, kun sä oot vaan silleen, että tää ei oikeasti koskaan lopu ja niin kuin pörssi kuolee ja kaikki niin kuin oikeasti tulee maailmanloppu. Kyllä. Nämä on silleen vaikeat, koska jos ottaa yhden tämmöisen niin kuin konseptin, me ollaan nyt niin kuin 7 käsitelty, niin se yksi on aika helppo välttää tai että sä voit niin kuin tiedostaa sen, mutta esimerkiksi nyt, jos me puhuttiin viimeaikaisuusharhasta ja sitten ekana oli ankkuroituminen, niin että kun ne vähän niin kuin silleen menee myös ristiin silleen ikävästi, että okei, että nyt vaikka mä tiedän, että pörssit on vaikka Helsingissä tippunut, niin sitten mä voin niin kuin todeta, että viimeaikaisuusharha antaisi mun ymmärtää, että ne jatkaa tippumista,
Mutta ne on itse asiassa tippunut aika paljon siitä, mistä ne niin kuin lähti, joten itse asiassa ehkä nyt ne on todennäköisemmin nousee. Mutta sitten siinä tulee se ankkuroituma, että mä ankkuroin sen vahingon sinne aikaisempaan pisteeseen, mistä ne on tippunut. Ja sitten se taas ohjaa mua siihen toiseen suuntaan. Ja mistä mä tässä kohtaa edes tiedän, että mikä on niin kuin harhaa ja mikä on logiikkaa. Miten sä navigoit tämän niin kuin kentän läpi? Siis just näinhän tämä on se suuri ongelma. Ja siis eihän, siis fakta on, että näitähän tosiaan on niin kuin psykologian kentällä nyt tunnistettu 188 taitaa olla erilaista kognitiivista vinoumaa. Ja eihän ihminen pysty välttyä niiltä just sen takia, koska meidän aivot toimii niin kuin ne toimii. Ja niin kuin me pystytään välttämään niitä sillä tiedolla, mutta aina me tehdään virheitä. Ja niin kuin sijoittaminenhan on jatkuvaa virheiden tekoa. Että niin kuin ei se, niin kuin vaikka just paikallinen Warren Buffett, niin yli 90 näistä tekee edelleen virheitä. Niin kuin maailman paras sijoittaja, niin silti tekee virheitä juuri näistä täysin samoista syistä. Eli se, että niin kuin ehkä tärkeintä on jopa se, että ei aina niiden passivoida. Koska muutenhan, jos näitä rupeaa miettimään niin kuin just sillä niin sitten ne kaikki menee just limittäin. Ja sitten se menee täysin mahdottomaksi tehdä päätöksiä, koska sitten on sillä lailla, että no miten mä voin tehdä päätös ton takia. Niin loppupeleissä sehän on just se, että pyrkii välttämään just niitä triggereitä näihin. Ja triggerihän näissä melkein kaikessa sijoittamisessa on osakekurssi. Kyllä. Eli just se osakekurssin käytös. Ja se on se, että mitä enemmän sä oikeasti seuraat, niin se myös aiheuttaa sitä, että sen enemmän sun tulee, vaikka niin kuin tuosta kontrolli-illusiossa puhuttiin, niin sitä enemmän sun tulee tarve toimia. Eli oikeasti parhaat päätökset tulee just sillä, että seuraava on vähemmän markkinaa, niin kuin epäristiriitaista kuin se onkin. Kyllä. Seuraavaksi meillä on pari vielä jäljellä semmoinen kuin jälkiviisausarha, joka on varmaan niin kuin sijoittajien ja myös penkkiurheilijoiden niin kuin rakas vinouma. Tämä on aika hyvällä aasin sillalla, kun me äsken just vähän niin kuin jälkiviisasteltiin näitä kaikkia niin kuin vinoumia ja silleen. Niin, kyllä. Ja musta tuntuu, että niin kuin niin kuin näitä vinoumia ja tavallaan sitä, että mietkö sen niihin itse, niin sitäkin voi jälkiviisastella. Mutta miten tämä jälkiviisausarha niin kuin toimii erityisesti, jos miettii sijoittamista? Joo, eli yksinkertaisesti se toimii sillain, että mä oon sijoittanut johonkin, sitten se tuottaa 500% ja sitten mä oon sillain, kyllä mä tiesin tämän koko ajan. tämä oli ihan selkeä keissi. Ja eihän se koskaan ole. Ja myös silloin, kun sä myyt ennen kuin se nousi, ja teit sillä tavallaan vaihtoehtoiskustannuksellisesti tappiota, kun sä myit liian aikaisin. Silloinkin sä sanot, että kyllä mä tiesin tämän, mutta mä vaan myin, koska musta tuntuu, että mulle on käynyt tolle. Tai sitten, että kyllä mä tiesin pörssiromahduksesta, mutta mä en vaan myynyt mun koko salkkuun ennen sitä. Joo, ja siis ehkä just niin kuin vaarallisin siinä on just se, että mä itse koen, että niin kuin, koska virheet kuuluu sijoittamiseen, ja niin kuin niistä tärkeintä on se, että pohtii just, miksi tämä tuli tehty, ja sitten niin pyrkii välttämään sitä jatkuvaa virhettä, mutta niin tämä on vaarallinen sen takia, että kun sä onnistut sijoittamisessa, niin sehän on oikeasti se kaikista vaarallisin, koska sit sä alat saamaan sitä itse luottamusta, ja sit sä oot sillä lailla, että hei, nyt mä oon hyvä sijoittaja, kun se on saattanut johtua vaan just vaikka markkina-anomaliasta niin kuin tuossa korona-aikaa, että silloin kaikki oli mestarisijoittajia sen vuoden ajan, että niin sitten se oli silleen, että kaikki, mihin melkein kuka tahansa kosti, niin sit tuli kultaa, niin just Kyllä. Se, että ei anna sen, että sä onnistut kerran sijoituksessa tai kaksi kertaa sijoituksessa, niin mennä päähän, vaan sitten oikeasti miettii, että okei, no hei, mitäs riskejä tässä nyt oikeasti oli, mitä olisi voinut toteutua. Koska tosi usein me unohdetaan ne riskit heti, kun se tuotto tulee, koska sitten me ollaan sillä tavalla, no niin, joo, tämä meni just niin kuin suunnitelmien mukaan, ja aika harva asia elämästä yritysmaailmassa menee suunnitelmien mukaan. Niin, ja tietysti, että siis onnistumiset on aina niin kuin omaa fiksua analyysiä, ja sitten epäonnistumiset on silleen, että no, se keissi olisi, mutta joskus on huono tuuri, ja että käytännössä niin kuin sä ylpistyt onnistumisista, ja epäonnistumiset ei yhtä helposti tavallaan tuo sua takaisin maanpinnalle. Ja mulle itse kävi tälleen, varmaan aika monelle muullekin, silloin mä aloitin 2018 sijoittamaan, ja se oli aika kiva aika sijoittaa, se oli aika kiva aika aloittaa. Ja mullehan tuli siis ihan semmoinen niin kuin jumalakompleksi siitä, että joka ikinen sijoitus osui niin kuin ihan silleen niin kuin lankulle. Ja ai vitsi, kun tuli paljon tuottoa, ja mulla joskus joku Gofore nousi joku 106%, ja se oli 60% mun koko portfoliosta yhdessä kohtaa, ja se oli ihan semmoista niin kuin villiä länttä. Siis sulla on niin kuin Kevinillä oikeasti on ollut jotain niin kuin ihan hävyttömiä tuottoja, silleen, että Kevinillä oli kuin indeksit, oli noussut 30%, niin kuin 300, että mä oon niin kuin nähnyt, ne on niin kuin aivan käsittämättömiä. Niin, ja siis tavallaan, niin kuin, että nyt kun on ymmärtänyt sen konseptin tavallaan tästä jälkiviisousarhasta ja sitten, vitsi mä muistan sitä nimeä, mutta sulla on se tietty käyrä, mikä on niin kuin, että sun itsevarmuus ja sun todellinen taso ja miten ne niin kuin menee silleen, muistatteko? Joo, se eka se tavallaan, että se on niin kuin
oletus sun tiedoista lähtee niin näin, vaikka sun taidot on näin. Sitten se laskee jossain vaiheessa sille tasolle ja sitten se vasta pystyy niin kuin nousemaan se oikeasti se tietämys niin asiasta. Et mulla kävi tämä, musta tuntuu, että tämä käy melkein kaikille, ketkä aloittaa sijoittamisen niin alussa. Ja muuten sä tiedostat sen, ja mä oon yrittänyt sanoa, kun meille on tullut paljon nuoret kysymään niin kuin vinkkejä, että ne haluaa aloittaa sijoittamisen, niin mä oon siis yrittänyt painottaa tätä, että hei, by the way muuten, että puolen vuoden päästä kelaat, että sä oot ihan kingi, mutta sä et oikeasti ole, että niin kuin tiedosta se. Mutta mä en ole varma, että voiko sitä jotenkin ennaltaehkäistä. Niin, ei sitä varmasti pysty täysin ennaltaehkäistä, koska kyllähän se, niin kuin se on osa ihan niin kuin omaa henkistä kasvua. Niin kuin, eihän se pelkästään ole just sijoittamisessa, vaan kaikessa muussakin. Että niin kuin on, että kaikkihan nämä just vaatii sitä niin kuin itsereflektointia ja just sitä pysähtymistä sen kanssa, että niin kuin mitä, miten minä ajattelen ja miksi minä ajattelen, että kyllähän moni ja sitten taas loppujen lopuksi moni saattaa kokea, että se ei ole tarpeellista itse reflektoida, kun onnistuu. Että niin kuin sekin on ihan, no en tiedä, onko se validi ajattelutapa, mutta se on yleinen ajattelutapa niin kumminkin. Kyllä silloin, kun me oltiin tehty sijoituskästi joku vajaa vuosta jotain, eikä tietty lähellekään siis niin paljon sijoittamisesta, kun nykyään tiettiin tosi vähän sijoittamisesta, mä muistan, ja me oltiin just voitettu indeksit molemmat, niin me tyliin joskus harkittiinkin, että niin kuin tehdäänkö me sellainen motivaatiopuhe, että niin kuin kaikki pystyy voittamaan indeksin vähän perehtymällä. Ja sitten me päätettiin, että se oli, ja sitten me jotenkin päädyttiin siihen, että se on huono idea. Ja nyt mä oon siinä fiiliksessä, että se olisi ollut niin typerä idea ja niin kiusallinen idea, että mä oon, niin kuin, siis mä oon niin iloinen, että me vaan lakastiin se jotenkin matoalle kuitenkin siinä, se joo idea. Että se olisi ollut aivan hirveä tilanne, jos me oltaisiin tehty se niin kuin näin. Nyt sitä voi jälkiviisastella sitten puolestaan. Jep. Pyritkö kirjoittaa niin kuin vaikka niitä sun teesei, no tai eikö siihen niin kuin teesi hiipimään, tai vähän siihenkin liittyy, mutta et vähän niin kuin välttää jälkiviisaus harhaa, niin että sä vaikka kirjoitat etukäteen, että miksi tämä ehkä onnistuu ja miksi tämä ehkä epäonnistuu ja tavallaan, että sit sä voit niin kuin vähän niin kuin verrata sitä konkreettista mustaa valkoisella siihen, että mitä oikeasti tapahtuu. Vai? Joo, ja siis nythän mulla on tietysti se erikoisuus, kun mulla on se blogi, mihin mä ainakin niin kuin kirjoitan niin, oikeasti niin syvä analyysit niistä osakkeista, mihin mä oon sijoittanut ja tietysti muistakin osakkeista. Niin siinä on helppo reflektoida just sitä, koska mä pystyn palata mun vanhoihin teksteihin, mutta sitten tietysti kaikki ei ole sijoitusbloggaajia, niin samalla niin se on jo järkevää, että niin kuin pitää jonkinnäköistä kirjaa niistä sijoitus niin kuin just teeseistä ja sitten sama juttu niistä tavoitteista, että kyllä niin kuin se minkä kai niin kuin itse paini edelleen on just se myynti, että niin kuin mikä on oikeasti se oikea hetki myydä silloin, kun se keissi menee putkeen. Se on, niin kuin, se on mun mielestä kaikista vaikein asia sijoittamista, oikeasti päästä irti, koska kumminkin nämä harhat aiheuttaa myös sitä tosi usein, että ihminen päästään irti liian aikaisin, niin just se, että niin missä kohtaa on oikeasti järkevää päästä irti, niin se on vaikeaa. Kyllä. Sitten tuossa on tuollainen viimeinen bias, jota ennen ehkä mä keräsin kaksi tällaista bonusta tänne, mutta tämä seuraava on niin hyvä klousaus, että vedetään noin nopein noin kaksi bonuspointtia pois, eli kotikenttä bias, home bias. Tämä on sellainen, minkä sä oot maininnut kirjassa, eli tupataan uskomaan, että meillä on joku kilpailuetu niin kuin kotimarkkinalla. Mitä mieltä sussa herättää toi niin kuin ajatus? Joo, eli tosiaan suomalaisethan sijoittaa Suomen pörssiin niin kuin enimmäkseen. Ja samalla tavalla ruotsalaiset sijoittaa Ruotsin pörssiin. Ja just se, että esim. Nokia, kaikkien lemppari kansanosake Nokia. Niin mä just itse asiassa kirjoitin tuossa syväanalyysiin. Olen aloittanut sen kirjoittamisen, en ole päässyt ihan loppuun asti vielä blogiin. Niin aha, se liiketoiminta on ihan sairaan vaikea ymmärtää. Niin kuin siis se, että niin kuin mitkä kaikki osaset siellä on ja mitä ne oikeasti tekee ja mikä on niin kuin se kannattava ja niin kuin mitkä ne näkymät on. Ja silti se taitaa olla toiseksi tai kolmanneksi suosittu osake Suomessa edelleen. Ja mä väitän, että 80% sijoittajista ei ymmärrä, mitä Nokia tekee. Niin se on just se, että kun sä sijoitat kotimarkkinaan ja kotimaiseen yhtiöön, niin et sä välttämättä, se ei anna sulle sitä etua, koska oikeasti sä saat sen edun sille, että sä tunnet sen yhtiön. Ja just se, että niin kuin mä kirjaskin kirjoitan just siitä, että niin kuin ymmärrätkö sä enemmän Nokian liiketoiminnasta vai Mäkkärin liiketoiminnasta. Se usein ne asiat, mitkä tulee oikeasti meidän lähelle, on meille paljon tutumpia kuin sitten taas ne, mitkä on oikeasti kotimaisia. Ja niin kuin, totahan perustellaan usein just sillä, että niin kuin pystyy löytämään vaikka niitä pienyhtiöitä, niin kuin just tämmöisiä paikallisia revenioita ja tämmöisiä, että niihin niin kuin isot institutionaaliset sijoittajat ulkomailta ei niin kuin pysty sijoittamaan. Mutta mä koen, että etenkin Inderes on tehnyt niin hyvää duunia, että sekin etu on alkanut katoa, koska kaikki on analysoitu. Eli niin kuin Helsingin pörssissä ei ole semmoisia kauheasti enää sitä, niin kuin sitä tietotyhjiöä, mitä oli vielä vuosikymmen sitten. Joo, sen on huomannut jotenkin nyt. Niin kuin puhuttiinkin tehokkaista markkinoista tavallaan ja siitä, että kuinka vaikea oikeasti on voittaa markkinaa, mutta sen on huomannut, että nyt mä itse niin kuin nykypäivänä arvostan sellaisia niin kuin
ehkä erikoistilanteita enemmän, että se niin kuin tavallaan sillä omalla analyysillä tuntuu, että ei saa enää mitään niin kuin irti, mitään ylituottoa, mutta sellaiset niin kuin erikoistilanteet kyllä kiehtoo, että esimerkiksi case mandatum, missä osake on niin kuin täysin lyöty sen takia, että instituutiot on pakotettu myymään, niin mä koen, että niissä niin kuin on se oikea mahdollisuus tehdä sitten niin kuin jopa ihan realistisesti. Ainakin silloin tällöin ylituottoja. Tietysti näillä on vaikea niin kuin elää, koska niitä ei Helsingin pörssissä tapahdu kuin kerran vuodessa tyyppisesti. Joo, ja kun noitakin tapahtuu, just erikoistilanteessa voi olla se, että esimerkiksi silloin kun mandaattum oli listautumassa, niin siitähän oli sitten, kaikki oli varma, että okei, se osake tulee laskemaan. Ja sitten sen jälkeen, kun kaikki on sitä mieltä, että osake tulee laskemaan, niin sitten rupeaa miettimään, jos kaikki on sitä mieltä, niin tapahtuuko se oikeasti. Että sitten siinä tulee aina se toinen puoli. Ja sitten mä luin just jotkut niin kuin ihan suomalaisetkin sijoitus, vaikka että oli sillä että niin kuin, no mutta tuleeko se laskea, jos kaikki olettaa, koska sitten taas jälkeenpäin on sillä no tietysti, koska tekninen että niin kuin, koska siinä oli se tekninen paine, niin tietysti se laskee. Ja nythän se tapahtui niin kuin. Mutta sitten jos miettii vaikka sitä Finnairiantia, silloin oliko se 2020 vai 2021, kun luotiin ihan hirveästi uusia osakkeita. Ja osake vaan niin kuin jatkaa paikallaan. Ja sitten on sillä mutta niin kuin tehokkaat markkinat, että niin kuin market cappi, markkina-arvo yhtiöllä moninkertaistui hetkessä ja yhtiö oli huonommassa kunnossa kuin koskaan. Että niin kuin yhtiön arvo nousi ja samalla osakkeen kurssi ei liikkunut mihinkään. Ja sitten mä olin vaan sillä, mitä täällä oikein tapahtuu. Ja se oli monta kuukautta siinä tilanteessa ja sitten jossain kohtaa se rupesi korjaantumaan sit niin kuin sinne oikeaan suuntaan. Että just se, että nekin asiat, mitkä, just erikoistilanteet, mitkä pitäisi olla selkeitä, markkina on tosi outo, että sitten ne ei aina ole selkeät, mutta jälleen just se, että mikä näyttää jälkeenpäin selkeältä ja mikä ei. No niin kohta mä innostuin enää näistä erikoistilanteista, kai musta tulee oikeasti niinku puhtaasti indeksisijoittaja, mutta niinhän se on niinku järkevää. Ja onko niinku parempaa tapaa kuin vaikka sijoittaa sitten pienellä velkavivulla indekseihin, jos haluaa jotain kautta sitä ylituottoa niin, tehdä? Kyllä mä itse koen, että niinku, mä rakastan osakesijoittamista sen takia, koska se antaa niin paljon muutakin kuin sen rahan. Et mä oon oppinut tosi paljon niinku elämästä ja niinku yritysmaailmasta ja saattanut työelämässäkin eteenpäin. Et niinku, se on ehkä se suurin syy, mikä mut pitää. Mutta just se, että jos seuraavat 5 vuotta näyttää sitten, että mä en vieläkään onnistu voittaa indeksiä, nyt näyttää ihan hyvältä, että niinku on pystynyt hyvin ja huonoa niin aikana voittaa viimeiset 5 vuotta, mutta jos sen jälkeen se näyttää, että en pysty, niin ei mua hävetä vaihtaa indeksirahastoihin, koska sitten loppupeleissä sillä tavalla, että mä oon todennäköisesti saanut ne opit, mitä tarvii, ja sitten sen jälkeen indeksirahastot on se way to go. Kyllä mä itse suosittelen keskimäärin kaikille, jotka ei ole aloittanut, niin aloittaa vähintään indeksirahastoista. Kyllä. Toinen bonari, dispositiovaikutus. Avaa vähän tätä. Joo, eli tuossahan, niin kuin, hetkinen, mikä se oli? Se on se osta häviäjä ja myy voittajat niin ongelma. Joo. Niin just, eli toi oli se, että mistä mä aikaisemminkin mainitsin, just se ajoittamisen vaikeus. Eli just se, että kun meillä on tapana just tehdä se, että kun me ostetaan jotain ja sitten se nousee kauheasti, niin sitten me saadaan päästä siitä aivan liian aikaisin irti. Ja sitten samalla tavalla tuossa niin kuin se uponuuden, toihan niin omalla tavallaan myös uponeiden kustannusten harhaa ja muuta, että kun sitten joku lähtee laskuun, niin sitten me ostetaan niitä häviäjiä just sen kanssa. Ja tämähän niin kuin, oikeastaan toi liittyy noihin kaikkiin aikaisempiin, mitä me puhuttiin just siinä, että se on tosi vaikeaa miettiä ja sitten taas toisaalta tosi useinhan näkee sitä, että niin kuin vaikka vahvistusharhasta puhuessa puhuttiin, että ihmiset nostaa niitä yksittäisiä sijoitusonnistumisia esiin, että okei, tämä on noussut 100%, 200%. Mutta samallahan se kertoo vähän siitä, että okei, jos on noussut 200%, niin todennäköisesti sä oot ostanut sitä kerran sun salkkuun. Elikkä sä et ostanut, sulla on ollut 200% varaa ostaa sitä matkalla. Ja sä olisit voinut tehdä hirveän isot tuotot siinä matkalla. Ja musta tuntuu, että se on se, mitä niin kuin toi kirjan kirjoittaminen ja näiden asioiden opettaminen on antanut mulle eniten. Että mä oon pystynyt niin kun sen mun oman sijoitusanalyysin perusteella, niin siinä tilanteessa, vaikka se kurssi on lähtenyt nousuun tai lähtenyt nousuun ja sen jälkeen laskuun, niin mä oon todennut, mutta hei, nyt on oikeasti edelleen hyvä paikka siitä huolimatta, että vaikka aivot sanoo, että don't do it, koska se on kalliimpi tai halvempi nyt. Mä näin jonkun twiitin ja se meni mulle vähän tunteisiin, se liittyy tähän dispositiovaikutukseen. Se oli tämmöinen, että suomalainen niin kuin häviävä tuulipukusijoittaja ostaa suomalaisia pieniä ja keskisuuria yhtiöitä laskeviin niin kuin kurssitasoihin. Ja sitten mä vähän niin kuin näin itteni siinä tilanteessa, mulle tuli vähän paha mieli siitä, mutta et siinä on ehkä jotain perää ja siellä löytyy myös hyviä totta kai sijoituskeissejä niistä tilanteista, mutta varmaan myös enemmän kuin mä halusin kuvitella, niin niitä huonoja sijoituskeissejä. On ja se on kumminkin niin kuin taas, täytyy muistaa se, että massat ei tule koskaan muuttumaan.
Eli yksilö pystyy muuttumaan. Ja se on niinku just niinku itse oppinut sen, että toi kirjakin kirjoittaisi, että niinku yksilö pystyy opetella ne asiat. Mutta ei me tulla koskaan elää maailmassa, missä 8 miljardia ihmistä jatkuvasti miettii näitä asioita tai niinku missä käyttäytyisi täysin loogisesti. Eihän me olla rationaalisia taloudellisia toimijoita. Et niinku pitää just ymmärtää se, että yksilö ei ole sama asia kuin massa. Kyllä. Ja just se, että massat saattaa toimia ja toimiikin aina epärationaalisesti. Eihän meillä muuten olisi näitä niinku vuoristoratoja. Ennen kuin mennään tuohon viimeiseen sitten, niin tuohon Kevinin meemi-juttuun, niin toisaalta siinkin on ero, että jos yksittäinen osake neutraalissa pörssissä vaan laskee laskemistaan, niin yleensä se on joku tosi huono yhtiö, mutta jos se on tosi huono markkinatilanne, jossa yleisindeksit jatkuvasti laskee, niin siellä mukana myös kaikki suurimmat voittajat ja terveet yhtiöt yleensä laskee, jolloin siinä mun mielestä on huomattavasti houkuttelevampaa tankkaa isosti laskevia yhtiöitä kuin siinä tilanteessa, että oikeasti liiketoiminta laskee jatkuvasti kurssiin. Mutta mä oon ihan samaa mieltä, mulle tuli vaan paha mieli siitä viitistä, niin mä ajattelin jakaa sen tähän tilanteeseen. No niin, että se on tosi hyvä jakaa näitä täällä, kun tämä sijoituskesti on niin kuin tällainen terapiasessio oikein samalla, ainakin nyt jatkossa. Kyllä. Mutta tämä on hyvä lopettaa ennen klassikkokysymystä, eli viimeinen vinoutuma on tällainen kuin kognitiivisen vinouman sokea piste. Tämähän on nyt mystisi, vaikka kaikki näistä on ollut aika mystisiä. Mutta eli tämä on niin kuin vinouma. Kyllä, just näin. Ja tämä on, niin kuin, se on hyvä käydä just vikana, koska nyt me ollaan puhuttu näistä eri vinoumista, ja sitten kun opiskelee niitä vinoumia, niin sitten on silleen, että vitsi, jes, nyt mä tunnistan näitä, en rupea näkemään niitä arjessa, mutta sitten ei tunnista niitä omassa tekemisessä. Eli se, just tämä vinouma perustuu just siihen, että sä tunnistat ne, ja mä katson just sitä jotain toista sijoittajaa, mä silleen, no niin, tämä johtuu, se käyttäytyy noin, koska näin, ja sitten silleen, mutta nyt kun minä tiedän nämä, niin enhän minä näin käyttäydy, ja just niin kuin puhuttiin aikaisemmin, niin se ei pidä paikkaansa, eli me ei voida välttää sitä, miten meidän aivot toimii, ja miten niin kuin käytännössä niin kuin me saadaan toimikin sen mukaan, jonka takia me tullaan aina tekemään virheitä osaltaan näiden asioiden takia. Kyllä. Ja se on hyvä tiedostaa just sillä, että myös samaan aikaan se, että ei ole liian ankara itseään kohtaan, että voi vitsi, nyt mä taas menin tähän ja tein näin, vaan just se, että on ehkä niin kuin asennoituu rakentavasti sitä kohtaan, että niin kuin askel askeleelta menee eteenpäin ja tietää, että koskaan ei ole täydellinen eikä täysin immuuni näillä. Ja varmaan kun näitä opiskelee, niin alkuun just käy tavallaan semmoinen oppimiskäyrä, että sitten kun sä tuut tietoisiksi näistä, niin sä koet, että sä oot vähän niiden yläpuolella ja sitten helposti, niin että voisi kuvitella, että sunkin asemassa, kun sä tuut tänne niin puhumaan näistä, niin tavallaan, että sä oot tämmöinen niin näiden asioiden yläpuolelle leijuva jumalallinen hahmo, niin kuin kukaan itse tavallaan jää näihin kiinni, mutta sehän just on se, mikä vahvistaa sitä niin kuin vinoumaa. Just näin, joo, että se täytyy niin kuin just niin kuin sanoin aikaisemminkin siitä egosta, niin se täytyy vaan niin kuin jättää ovelle aina, kun niin kuin miettii sijoituksia, että ei kukaan ei, koska ei mun ja minä kaikesta vähintään, että niin kuin mä koen, että mä edelleen ihan yhtä tuulipuku kaikki muutkin, vaikka mä oon kirjan siitä kirjoittanut, että niin kuin kyllä sijoitusmatka on kumminkin jatkuva oppiminen ihan kaikki vuosikymmenet eteenpäin, ja sen takia se on niin siisti. Eli vaikka kuuntelette tämän jakson vinoumista, niin silti teillä on niitä vinoumia ja se on se teidän iso vinoumia. Tämä meidän kuuntelijoita, että se ihan ei, se on, tosi törkeä. Hyvä tiedosta. Todella törkeä. Sori. No niin, hyvä. Jakso on nyt tulossa päätökseensä ja meillä on jäljellä klassikkokysymys, joka me kysytään kaikilta meidän vierailta. Tämä on tänäänkin täysin epärelevantti tämän jakson aiheen kannalta, mutta mikä on... Kyllä me puhuttiin näistä ja Esalla oli jopa blogikirjoitus. Totta, ei ole itse asiassa niin epärelevantti. Jota haukuttiin. Mikä on Esa Juntusen mielipide kryptovaluutoista? Niin, tämä oli tämä klassikko kysymys. Vähän taustaa. Tosiaan silloin kun Bitcoin tuli, mä olin just aloittanut kauppista silloin kun se lanseerattiin ja sitten seurasi sitä tosi innolla ja mä tein siis ja isolle opiskeluaikana isolle suomalaiselle firmalle niin projektin lohkoketju. Okay. Lohkoketjuteknologiasta ja sitten on vakuutusalalla ollut töissä aina, niin siellähän on tosi paljon niin kuin just koetettu tehdä lohkoketjuilla erilaisia asioita ja lopputulos on se, että mut teknologiat on ollut aina järkevämpiä käyttää. Että on testattu paljon, mutta ei ole löydetty vielä semmoisia järkeviä ainakaan vakuutusalalla sen tekemiseen. Ja kryptoja niin itse vältän, suosittelen kaikkia välttämään ja oli tosi, tosi tuskallista 2021 etenkin, kun aina kun meni bileisiin. Ja sitten ihmiset tiesi, että mä kirjoitan vaikka tuota mun kirjaa. Ja sitten mä olin silleen, että ei vitsi, ihmiset on kiinnostunut sijoittamisesta, kuinka siistii.
Ja aina ensimmäinen kysymys ei ollut mitään muuta kuin, että mitä mieltä sä oot kryptoista? Eli se oli oikeasti niin kuin ihmisille, niin kuin just mun ikäluokalle, eli noin 99 syntyneille, niin tuntuu, että sijoittaminen oli muuttunut silloin kryptoiksi tai NFT:ksi. Mm. Ja me tiedetään, miten NFT:lle on käynyt vaikka. Niin se oli jotenkin, se oli mulle tosi tuskallista, koska mä itse yritän viedä just sitä niin kuin indeksirahastojen sijoitus niin kuin idea eteenpäin ja sitten samalla sitä, että osakesijoittaminen on siistiä ja se oikeasti niin kuin auttaa paljon muutenkin elämässä ja se siitä oppii paljon, mutta sitten just kryptot, niin ne menee, mä en niin kuin, niin se on mun mielestä silleen niin kuin hyötyjä, sitten mä en ole koskaan ymmärtänyt niitä fundamentteja, vaikka mä oon oikeasti yrittänyt niin kuin satoja ja satoja tunteja kumminkin kuluttanut siihen ja mä en vaan niin kuin pääse kiinni, että miksi niitä tarvitaan, koska mä en ole koskaan löytänyt se Warren Buffettin argumentti, mitä se just sanoi. Oliko se viime vuoden Berkshire Hathawayn kokouksessa vai toissa päivänä, kun siltähän kysyttiin tätä kanssa? Olette varmaan kuullut sen, mitä se sanoi siitä Bitcoinista. En ole nyt kuullut. Mä oon kuullut. Joo. Hyvä. Et se oli just se, että niin kuin Bitcoin, että jos mä omistaisin jokaisen Bitcoinin maailmassa sen jälkeen, kun ne on tuotettu. Ei kun on mä tämän niin, kuullut. Joo, niin just se versus, että just jos mä omistan sitten kaiken maan Yhdysvalloissa, niin just näinhän se on, että, niin kuin sitten, että se sillä Bitcoinilla tee mitään, koska ei kukaan muu tee sillä mitään, mutta sitten just maa. Niin vaikka tämä Standard Oil-esimerkki, että kun Rockefeller omisti 90% öljyistä Yhdysvalloissa, niin valtio tulee väliin siinä kohtaa, että se voi tehdä näin. Mm. Niin siinä kohtaa, kun joku omistaisi kaikki bitcoinit, se olisi vaan ihan sama. Just näin. Mutta yksi, mikä tässä kryptovaluuttayhteisössä on relevanttia tämän jakson aiheen kannalta, on se, että ne ruumiillistaa näitä vinoomia paremmin varmaan kuin mikään muu ryhmä sijoittamisessa, ja se on musta aika hauska. Se on ihan totta joo, että se on just niin kuin nämä Teslat ja tällainen, niin kaikki nämä asiat tapahtuu siellä tosi vahvasti. Kyllä. Jakso on saapunut nyt päätökseensä, joten Esa Juntunen, kiitos, että tulit sijoituskästiin. Tämä oli ihan sika kiinnostava setti. Kyllä kiitos oli. Paljon. Oli kiva. Tosi mielenkiintoinen ja mukavaa pureutua sijoittamiseen. Me niin kuin harvoin päästään itsekin niin kuin heittelemään silleen jotain omia tarinoita tänne väleihin. Nämä oli niin kuin, huomasin, että jotenkin itsekin innostunut tästä, kyllä, että oli lähellä sydäntä tämä aihe. Mutta kerropa vielä, mistä tuota sun kirjaa voi lukea tai mistä sitä voi ostaa, koska se on siis tosi hyvä kirja. Mm. Ja siellä käsitellään just nimenomaan näitä vielä syvällisemmin paljon muutakin. Jep. Joo, tosiaan löytyy ihan kaikista suomalaisista äänikirjapalveluista ja sitten tosiaan Adlibriksistä, kirja.fistä ja oikeastaan kaikista hyvin varustelluista kirjakaupoista sekä kirjastoista, eli ihan kaikkea löytyy. Ja täytyy vielä loppuun sanoa, että olen tosi iloinen siitä, että 4 vuotta kirjoitti ja äänikirjapalveluissa, kaikissa äänikirjapalveluissa on edelleen parhaat arvostelut saanut suomalainen sijoituskirja koskaan. Se on niin kuin, kyllä mä uskon, että siitä on oikeasti hyötyä, tosi kovaa palautetta saanut. Ja meillä on kuvauksessa linkki muuten Nextory, pidennetty 45 päivää ilmaista kuunteluaikaa, joten sieltä voi ottaa myös Esan kirjan haltuun. Käykää kuuntelemaan, se tykkäätte. Nostakaa kovakantinen, koska eikö niissä ole parhaat tuotot kirjailijoille? Mikä soppari sulla? Joo, kyllä taitaa olla. Mä en itse asiassa tiedä paljon äänikirjasta, koska en ole saanut ensimmäisiä korvauksia vielä, niin mä en edes tiedä, että millaisia ne on, mutta valtio saa enemmän rahaa äänikirjoista kuin minä, niin sen mä tiedän. Okei, okay, no ostakaa sitten myös se kovakantinen. Ja sitten molemmat. Kuten tuli ilmi, niin sulla on blogi omavaraisuushaaste, siellä on tosi hyvää settiä, niin onko se omavaraisuushaaste.fi vai mistä? Joo, .com, joo. .com, okei. Okay. Käykää tsekkaamassa se, vahvasti itse ainakin suosittelen. Ja joo, ei varmaan muuta. Suuri kiitos Esa. Kiitos. Suuri kiitos meidän kuuntelijat, että kuuntelitte ja katsoitte tänne asti ja tuttuun tapaan vain yksi ja ainoa pyyntö. Tilatkaa meidän kanava YouTubessa, Spotifyssa, missä ikinä oottekaan, tilatkaa. Ei tarvitse tehdä mitään muuta. Yli 80% meidän kuuntelijoista ei tilaa meidän kanavaa. Jos olet yksi niistä YouTubessa, jos olet yksi niistä, niin tilaa meidän kanava. No niin. Ei tarvitse tehdä muuta. Iso kiitos ja me nähdään kuulla ensi kerralla. Se on moro. Moro.